Hei Jari, tervetuloa keskusteluohjelmaan. Kaarole, terve. Mä kysyn tän aina kaikilta ja sit mä sanon yleensä lyhyesti, mutta nyt ei ole mitään tarvetta sanoa lyhyesti. Kuka sä oot ja mistä sä tuut? Mä tuun Kauniaisista ja en minä tiedä kuka minä olen. Multa joskus on kysytty, että kuka sinä olet oikeasti, niin oikea vastaus on, että en kukaan, koska ei ole yhtä Jaria. Oikea vastaus on, että en tiedä, mutta se on selvää, että olen monta, niin kuin sinäkin. Ja eri tilanteissa eri. Eri tilanteissa eri ihminen. Sellainen kuvitelma, että meillä olisi yksi vakaa, muuttumaton ydinpersona, niin sehän on illuusio. Mitä semmoisia lähes pysyviä attribuutteja sä oot löytänyt tilanteesta toiseen? No, ehkä joissakin tapauksissa semmoista lievää tunnesäätelyhäiriötä. Aina ei temperamentin niin kuin hallinto ihan onnistu. Mä oon tunnevaltainen. Tarkoittaa intohimoinen useissa tilanteissa. Sitten mä oon äidiltäni perinnyt semmoisen käytännössä siis neuroottisen niin kuin ajatuksen, että asioiden pitää olla niin kuin oikeudenmukaisia. Mä oon mieluummin oikeassa kuin onnellinen ja mä mietin sitä oikeudenmukaisuutta enemmän kuin mikä on järkevää tai jotain tämmöistä. En mä tiedä, mä sopeudun eri tilanteisiin aika hyvin. Mä oon plastinen, siis mä oon eri ihmisten seurassa, niin mun on helppo olla, vaikka ihmiset olisi tosi erilaisia keskenään. Entä resilienssi, onko se myös korkea? sillä perusteella, että mä oon tässä ja tää ei ole vielä loppunut. Ja monista semmoisista tilanteista, jossa se semmoinen kyky palautua on ollut haastettuna, niin mä oon sitten kumminkin onnistunut. Että en tiedä, onko kun ero resilienssin ja antifragiliteetin välillä on se, että resilientti palautuu ja antifragiili vahvistuu vastoinkäymisistä, niin mä en ole ihan varma, että olenko mä antifragiili, mutta ainakin jossakin määrin resilientti. Niin, ihminenhän voi tietyllä tavalla ehkä tehdä myös itsestään antifragiilin sillä tavalla, että se niin kuin kieltäytyy muuttumasta tai että se vastaa niin kuin jotenkin voimalla tai yli kaikkiin vastoinkäymisiä, vaan niin kuin kovettaa itseään. Siinä missä resilienssi, niin siinä voi mennä aika pirstaleeksikin, mutta sitten se on se kyky kasata palaset uudelleen. Niin, johonkin uuteen muotoon. Niin. Se on totta, umpimielisyys tietyllä tavalla voi johtaa antifragiilin olemiseen, että sä oot aina vaan oikeassa. Niin. Tai että sä niin kuin, silloinkaan kun sä et ole oikeassa, niin sä väität itsellesi, että sä oot. Niin sillähän ei ole tässä oikeastaan väliä, että oot sä oikeasti oikeassa vai. Ihmisellä on tämä taipumus kertoa tarinoita itselleen. Et mietitään nyt vaikka Paavo Väyrystä, niin onhan hän siis kroonisesti oikeassa. Tarinat pikkasen elää, mutta ei se mitään. Hänen mielestä ei elä ollenkaan, se on täysin johdonmukaista. Mutta ympäristö muuttuu vinhasti. Joo, kiinnostavaa. Hälle punainen lanka on koko ajan sama. Tämä on hänen uskomus itsestään. Mutta kyllä hänessä on myöskin aika vahvasti tämmöistä opportunismia. Hän haistaa, mistä tällä kertaa tuulee. Niin. Joo, se on ehkä. Mutta emme me täällä ole Paavo Väyrysen takia. Ei, ja nopeasti, puhutaan nopeasti vaan Paavo Väyrysestä pienillä kirjaimilla, että siinä niin kuin toiminnassa näkyy mulle henkilökohtaisesti myös paljon, en tiedä onko liikaa sanottu ongelmia, mutta ominaispiirteitä, mitä politiikkaan liittyy. Että politiikassa menestys itsessään on merkityksellistä ja se, millä keinolla siihen päästään, niin sen ei tarvitse olla johdonmukainen. Että tietyllä tavalla niin kuin kun menestys itsessään merkkaa, niin sitten sen ympärillä voidaan tehdä mitä tahansa muutoksia, jotta se onnistuisi. Mutta ei se Paavoa palvellut enää viime vuosikymmeninä. Saa nähdä, miten nyt käy. Vaikka tulisi valituksi, ei hänellä vaikutusvaltaa ole. Niin, vähän laitahuutelijaksihan se on sitten ajettu. Ja sitten se on ollut niin kokenut poliitikko, että se on osannut tehdä siitä niin kuin maksimaalisen huomion, joka ei sitten välttämättä ole enää ollut niin paljon. Mutta nekin alkaa olla jo väsyneitä. Ei se ole aina media ja aina milloin mikäkin vaikka puoluejohto. Kun puoluejohto on vaihtunut monta kertaa. Niin.
Niin. Aina se on sama syy. Aina se on sama syy. Mä en tiedä, onko mä tulkinnut sitä oikein, mutta jotenkin tuntuu, että sun temperamentissa vanhemmuutta on tullut. En tiedä, onko se vetäytymistä tai introverttiyttä tai semmoista, että sä oot selkeästi tuntuu ulkopuolelta katsottuna, että sä oot viihtynyt paremmin ehkä verhon takana ja sillä tavalla. Mutta jos ajatellaan nuorta Jaria jonnekin 30 vuoden taakse, 35 vuoden taakse, niin mitkä oli ne tekijät tai ajatukset, josta kumpus haluu osallistua tai antaa panoksensa keskusteluun, josta tuli hyvät, pahat, rumat ja josta tuli toimittajuutta ja josta tuli kaikkea muuta. Minkälaiset ajatukset tai tietyllä tavalla sisäinen maailma synnytti sen osallistumisen halun? Siis luokkaa 35 vuotta sitten me vietimme yhteisen juhannuksen näyttelijä Tom Pöystin kanssa. Ja mä muistan elävästi, kun Tomppa ajaessaan mua takaisin kotiin, mulla ei ollut siihen aikaan ajokorttia, ollut vielä moneen vuoteen sen jälkeenkään. Tomppa katsoi mua siitä taustapeilistä silmiin ja mä muistan Tompan silmät ja hän on ilmeisesti nähnyt mun. Ja sitten hän sanoi, että ymmärrätkö sä Jari, että sä oot ujo. Ja mä tajusin, että kukaan ei ole tätä mulle sanonut, mutta hän puhuu totta. Ja siitä ei mennyt kauhean kauan, kun mä ymmärsin, että mä olen ydinluonteeltani introvertti, josta on seurannut se, että mä en ole sosiaalisesti kauhean aloitteellinen. Eli jo silloin HPR:n tai Radio Cityn tai Trainers Housen ja kaikki, mitä ikinä on tapahtunut, niin mä oon lähinnä reagoinut. Mä oon, että olisi varmaan monella tavalla suotuisampaa, että mä olisin luonut olosuhteita aloitteellisesti ja ennakoinut asioita ja ikään kuin järjestelyjuttuja johonkin asentoon, jota mä voin sitten hyödyntää, mutta näin ei ole mun kohdalla ollut koskaan. Nuorenakin mä oon vastannut siis pyyntöihin ja kutsuihin ja ne on ollut vaan mulle hyvin suotuisia. Mä oon ollut aika hyvä jotenkin tunnistamaan, että mitä mahdollisuuksia tähän pyyntöön tai kutsuun ehdotukseen sisältyy. No nyt sitten oot tulkinut ihan oikein. Vanhemmiten tää on jyrkentynyt tää tämmönen tietty erakkomaisuus ja vetäytyminen, että mä en ole aloitteellinen. Siis semmoisissakin tilanteissa, kun mun pitäisi olla. Niin mä odotan, että joku tilanne syntyy, johon mun on pakko vastata. Ja sit mä vastaan siihen. Mutta se on mun luonteessa oleva tämmönen tietynlainen niin kuin passiivisuus ja tietynlainen ihmiset, jotka niin kuin katsoo mua, niin ei ne mua ensimmäiseksi ajattele ujona ihmisenä. Enkä mä olekaan sosiaalisesti estynyt. Enkä tiedä, ei se Tompan lause, ehkä, siis en mä ehkä ujo ole, mutta mä olen introvertti. Mä oon huomannut nyt vanhemmuutta semmoista, että se introverttius rupeaa näkymään niin kuin tarkkailevuutena. Tai semmoisena, että kun tapahtuu. Ja sitten just mistä puhuttiin ennen kuin painettiin rekkiä toi, että mä poistin nimestä, niin kuin ohjelman nimestä oman nimen ja jotain muuta, että tuli joku huomaa, että tulee enemmän ja enemmän semmoinen, että niin kuin on edelleen valtava halu osallistua juttuihin, mutta että sitten että semmoinen joku introverttikierros rupeaa kiertymään, että entä jos sitä ei tarvitsisi tehdä itse, että se asia voi osallistua tai joku muu. Mikä oli sulla ne asiat, josta joku ajatteli tarjota sulle tai tuottaa mahdollisuuden osallistua julkiseen keskusteluun vaikka radiojuontajana tai jotain, että mikä se sun kulttuurisuhde ympäristöön silloin oli, kun kaikkia ei pyydetä kuitenkaan? Mitä sä teit ennen sitä? Ennustin pankkikriisin ja Juha Tynkkynen, Radio Cityn päätoimittaja, tajus minun pääkirjoituksestani. Mä olin semmoisen teknistaloudellisen ylioppilaslehden kuin Kontaktor päätoimittaja. Siis ylioppilaskuntalehden päätoimittaja? Joo, se oli siis sekä Polin että Kauppakorkeakoulun ylioppilaskuntien. Tämmönen, se oli niin kuin teknistaloudellinen. Ikään kuin vastavoima varsinaiselle ylioppilaslehdelle. Mä olin sen. Ja siellä on ollut kaiken näköisiä viheltäjiä, tapioliinoja ja kaikkea tämmöistä. Mitä sä opiskelit? Mä opiskelin kauppakorkeassa. Mä olin, ja siellä innostuin. Koska olin ollut jo kesätoimittajana Maikkarin 10 uutisissa ja Suomen Kuvalehdessä ja niin poispäin. Anyway, kirjoitin pääkirjoituksen, jossa ennustin pankkikriisiä ennen kuin se tuli. Ja se taas johtui
siitä, että yksi rahoituksen lukija oli laskenut auki näiden kourikauppojen, siis Sypin ja Kopin välisten niin kuin omistusjärjestelyiden, niiden niin kuin riskiposition, jolle sen aikainen, en ole ihan varma, että oliko Sypin vai Kopin johtaja, taisi olla Sypin, mutta hänelle naurettiin, kun hän esitti, että tässä on valtava tasepommi. Ja jos tapahtuu häiriö markkinoilla, niin tästä seuraa pankkikriisi. Ja hänelle naurettiin, että espoika opiskelee lisää. Ja vitsi nauraa nimeen sanoa, kun vieläkin on aktiivinen. Ihan nykyisinkin elinkeinoelämän huipulla. Mä tästä innostuneena kirjoitin pääkirjoituksen. Juha Tynkkynen luki sen. Ja tämän perusteella hän soitti mulle ja tarjosi mulle Radio Cityssä tämmöistä toimituspäällikön tai uutispäällikön paikkaa. Ja sit kävi niin hassusti, että ennen kuin se, mä otin siis tehtävä vastaan ja sit sanoin Hesarille ja muutamalle muulle lehdelle ei, että mä halusin mennä sinne radioon. Mua kiinnosti Tynkkynen ja mua kiinnosti se Lepakon anarkistinen meininki ja niin poispäin. Mut kävi niin erikoisesti, että Suomessa tämmönen niinku Neuvostoliiton satelliittivaltion alla olemisen kulttuuri alkoi vähän hellittää ja Suomeen alettiin hitaasti puuhata kaupallista televisiotoimintaa. Ensin oli Kolmos TV ja sitten Maikkari sai myöhemmin, vasta 3 vuotta myöhemmin sai toimiluvan ja kaiken kaikkiaan se oli kummallista aikaa, että aika pitkään keskusteltiin siitä, että voiko mainostelevisiolla olla oikeus lähettää uutislähetyksiä. Epäiltiin, että siinä niin kuin, se on vähän niin kuin saatanan palvonta tai milloin mikäkin asia on tämmöinen paniikki, moraalipaniikin aihe. No anyway, niin kun Kolmos TVtä alettiin rakentaa, siellä oli Kalervo Kummola ja Jorma Porola ja sitten pyydettiin Radio Cityä mukaan siihen. Ja kun mä olin ollut 10 uutisissa kesätoimittajana, niin se meritoi minut suunnittelemaan tämmöistä televisiomagasiiniohjelmaa. Ja Tynkkynen ja Kristian Mouska pyysi tämmöistä virka-apua. En mä ollut silloin vielä töissä Radio Cityssä, mutta mä kirjoitin semmoisen paperin, missä mä satuilin jotain sinisen lasisilmän hypnoosista. Ai. Onkohan se kuollut muuten? Sinisen lasisilmän hypnoosi, sillä raidattiin kuule pitkälle. Siitä syntyi Broadcasters. Niin. Siitä syntyi Broadcasters ja sitten oli ensin Frank Zappa Show. Holle Holopainen ja niin poispäin. Sitten mä vähän käsikirjoittelin ja olin mukana siinä. Hengailin, koska menestys perustuu hengailuun, niin kuin hyvin tiedetään. Ja sitten se alkuperäinen juontaja, hyvin pohjoin rumiin, ei Saku Tuomisen arvion mukaan ollut tarpeeksi hyvä. Ja hän kysyi minua, ja mun mielestä se oli aivan älytön ehdotus, koska ei mulla ollut oman ymmärrykseni mukaan mitään annettavaa siis television juontamiseen. Mä olin puhevikainen ja hidas päästäni ja niin poispäin. Mutta Saku oli sitä mieltä, että siitä voisi olla hyvä. Ja sitten samoihin aikoihin löytyi Simo Rantalainen. Ja löytyi tarinasta, on poikkeavaa historiankirjoitusta tai sanotaan, että se on eri versioita. Mutta anyway, se on siis sattuma. Niin kuin kaikki tässä elämässä. Koet sä, että se oli niin sattuma? Mitenköhän mä kysyn tämän? No, sanotaan, että siellä oli vaikka breadcrumbsina aikaisemmin se, että sä olit opiskelijalehden päätoimittaja. Joo. Mitä mä haen sulta on se, että onko sulla ollut sisäinen polte osallistua keskusteluun? Kauan ennen kuin mä sen olen itse tajunnut, mutta jossakin määrin mä olen tietyissä epävakaissa valtatilanteissa ottanut roolia. Siis lukiossa tai no itse asiassa jo peruskoulussa. Mun aivan ensimmäinen tämmönen ikään kuin jotain yhteiskuntaymmärrystä heijasteleva sisältö on liittynyt. Meillä oli ihan mahtava historiaopettaja peruskoulussa. Ja sitten hänellä oli erilaisten ponnisteluiden kautta yhteyksiä sinne sun tänne. Niin hän onnistui mankumaan Yleisradiolta tämmöisen jonkun koululaisradio, siis Yleisradiolla oli jotain, niin kuin joku tämmöinen, ei se ollut nuorten ohjelma, mutta koululaistenkin radio-ohjelma. Tämmöinen slotti. Niin, joku slotti. Ja sitten hän sai semmoiselta valtiosihteeriltä, joka just oli neuvottelun Namibian rauhan, Martti Ahtisaari nimeltään. Niin,
Niin hän kysyi, että voisiko mä tehdä tämmöisen radiohaastattelun Martti Ahtisaaresta, valtiosihteeri Martti Ahtisaari. Ja puhutaan jostain yli 80-luvun alusta. No ei, se on 70-luvun puolella. Niin. Jotain tämmöistä. Joo. No, mä en tiedä mitä, ei ollut mitään tietenkään mitään internettiä, mä en tiedä millä mä sen olen niin kuin hoitanut, mutta mä yritin vähän niin kuin perehtyä, koska mun mielestä siihen liittyy jotain niin kuin kysymisen arvosta ja mun mielestä se homma ei ollut ihan valmis. No sit mä menin sinne ja Martti Ahtisaaren suuruudesta kertoi, että hän otti minut hyvin vakavasti. Hän suhtautui minuun niin kuin mä olisin tämmöinen aikuinen, niin kuin professio-osaamista kantava, ihan oikea toimittaja. Mä oon siis peruskoululainen. Muistan elävästi, kun hän jälkikäteen kiitti, että mä olin yrittänyt perehtyä. Ja et on mulla tämmöisiä tilanteita, mutta ne tilanteet on luonut joku muu. Ja sitten mä olen jotenkin tajunnut, että tohon kannattaa osallistua. Että mulla ei ole koskaan ollut minkäänlaista halua valtaan. Että okei, nyt mä olen meidän pörssiyhtiön hallituksen puheenjohtaja, mutta 14 pitkää vuotta en suostunut siihen. Ja mua ei kiinnosta, tai siis sanotaan, valta itsessään kiinnostaa niin kuin tämmöisenä tutkimusaiheena. Tai sitten mä käytän toki valtaa, mä olen vallan käyttäjä, mutta mua ei kiinnosta muodollinen valta tai asemavalta tai pääsy minnekään. Entä sananvalta? Niin kuin olla äänenä keskustelussa. Joo, kyllä. Yle Puhe Kolumni. Niin kauan kuin siihen ei liity asemavallan velvoitteet. Niin kauan kuin mä oon täysin vapaa, että mä omalla vastuullani ja niin kuin oman perusteluni turvin sit lausun jotain järkevää tai en. Mutta en mä ole ikinä päinvastoin, kun ihmiset joskus kuvitellut, en mä ole pyrkinyt enkä halunnut. Mä en ole mistään kotoisin, enkä mä ole minnekään matkalla. Eli semmoista valtaa. Mun mielestä sitä varten on olemassa eri ihmiset. Se on, ja jälkikäteen mä oon tajunnut, että niiden luonnekin varmaan sopii paremmin semmoiseen vallankäyttöön kuin mun. Että ehkä on parempi, että minä en ole kansanedustajaehdokas. Tämä on kiinnostava kysymys. Mä en tiedä, kuinka paljon se liittyy julkisuuteen ja kuinka paljon valta ja julkisuus on sukua, mutta on semmoinen ajatus julkisuudesta, jota mä oon usein miettinyt, että voi olla, että julkisuus on juuri niin rienaavaa kuin miksi ihminen haluaa sen itse rakentaa. Sitten on semmoinen vanha Marja Veitola-kolumni, jossa se kirjoitti Imagessa, että hän ei olisi ikinä tuntenut sitä lyhyelläntää miestä prinseksi japanilaisessa levykaupassa, jossa ei silloin olisi ollut 4 bodyguardia mukana. Ja sitten on ollut tämmöisiä jotain suomalaisia nuoria pop-tähtiä myös, jotka on niinku rakentanut sen ympäristönsä niin, että siinä ympärillä on koko ajan ihmisiä, on autokuski tai jotain muuta, että tehdään selväksi, että mä olen jotain. No. Niin se, mikä mua kiinnostaa tuossa, että jos ajatellaan vaikka liiketoiminnan keskustelua tai liike-elämän keskustelua ja muuta, niin sullehan on valunut viimeisen 25 vuoden aikana aika paljonkin valtaa. Totta kai. Ja niinku, että sulle on syntynyt sellainen rooli, joka pystyy sanomaan liike-elämästä tai maailman luonteesta, jopa niin kuin markkinatalouden näkökulmasta usein jotain, mutta sitten ehkä ton perusteella mä vähän ajattelen, että sä oot tehnyt sen sillä tavalla vallattomasti, joka muakin ehkä vähän jossain määrin kiinnostaa, että jopa niin kuin, että mä nautin siitä, että keskusteluohjelma on itsenäinen, ei jonkun validoima. Että jos mä tekisin tätä Ylelle tai mä tekisin tätä jollekin medialle, niin mä saattaisin olla eri lailla vastuussa sanomisista. Nyt tää on niin kuin tietyllä tavalla massaa, joka kuplii ja pulppuaa internetissä ja sitten ihmiset voi ottaa siitä, mitä ne haluaa. En mä tiedä, mä teen Yleisradiolle semmoisen monologisarjan. Niin siinä oli vain yksi ainoa jakso, jossa tuottaja muistutti mua journalismin velvoitteesta. Niin 130 jaksoa teen niin kuin sikapellossa ja yhden jakson aikana. Mitä se käsitteli se yksi? Aku Louhimiehen puolustamista. Niin just aivan. Niin silloin kun Yleisradio oli osallinen siinä, ja se meni erittäin asiallisesti. Ei, mä pidin sitä ihan, tuottaja toimi musta siinä viisaasti ja hänen kuulukin toimia niin, ja mun etukäteinen asetelma oli tiedossa ja musta hän toimi niin kuin kuuluu toimia. Ei niin, että mä olisin siis mun ei ollut aikeessa käyttää sitä tilannetta väärin. Mä oon melko, tiedätkö, tarkka siinä, että jos joku asia on niin kuin sillä rajalla, että onko tämä oikein vai väärin, niin
mä pyrin pysymään siellä oikean puolella, en mä ota siinä turhia riskejä. Mutta haluan sanoa vaan, että on mahdollista monissakin mediakonteksteissa luoda itselleen semmoinen niin kuin eräänlainen vapaus toimia omaehtoisesti. Mä ymmärrän, että se ei aina ole totta. Mm. On tilanteita, joissa se ei toteudu näin, mutta itse olen kokenut, että on saanut ilmaista vapaasti itseään, olen tehnyt sitä missä tahansa. Mm. Ehkä se on myös jonkunlainen sisäsyntyinen tahto tehdä se niin, että on paljon semmoista toimittajuutta, jossa se lotti on valmiina, että se on vaan ohjelma, johon etsitään juontajaa, se ohjelma on päätetty jo, niin. Ja sitten se niin kuin valtarakenne tai joku muu syntyy erilaiseksi. Mut siinä. Mitä, kato just näin Karle, mitä ikinä mä oon elämässäni tehnyt, mä oon pyrkinyt rikkomaan muotoa. Hmm. Siis HPR oli muotokokeilu, se pyrki rikkomaan sitä, että miten televisiossa suorassa lähetyksessä kuuluu esiintyä ja niin poispäin. Radio Cityssä merikoin muotoa. Ja tietenkin on rikkonut muotoa valmennuksessa, niin kuin yrittäjänä on rikkonut muotoa. Eli mä oon jotenkin refleksinomaisesti, minussa on tämmöistä anarkistia, tämmöistä kapinallista. Yksi syy, miksi valta ei mua kiinnosta, on se, että musta valta tekee ihmisestä epäkiinnostavan tai orjuuttaa ihmistä ja korruptoi ihmistä. Niin samasta syystä niin valta johtaa helposti siihen, että sen ihmisen käytös alkaa muokkautua siitä vallasta. Ja mä en ole taas halunnut sitä. Mä oon halunnut olla niin vapaa kuin se on ihmiselle mahdollista. Ja se on ollut tämä mun idea elämästä. Soittaa kyllä kelloa. Ja sit mä taisin laittaa sulle etukäteen, kun mä laitoin kysymyksiä, mä taisin laittaa tuosta muotosta tai muodosta tai muotista jonkun kysymyksen ehkä niin kuin siitä liittyen, että kuinka paljon se... Kun mä oon ajatellut se jotenkin niin, että muoto tekee helposti... Niin kuin annettu valmis muoto tekee helposti merkityksettömäksi tai ontoksi sillä tavalla, että se on niin kuin saman toistoa. Et jos puhutaan vaikka artisteista, jotka on saavuttanut jonkun huomiotason ja sitten ei enää uskalla kyseenalaistaa tai rikkoa sitä muotoa, ne tekee vuodesta toiseen sen saman levyn uudelleen, jos on samankuuloiset biisit, niin se voi olla menestyksen kaava, mutta sitten se tuntuu, että se ei tuota enää oikein mitään maailmaan. Ja siksi niin kuin tuntuu jotenkin itsetarkoitukselliselta ja merkitykseltä tilanteet, jossa sitä muotoa pyritään rikkomaan alusta lähtien. Niin, tässä artistit eroaa toisistaan. On niitä, jotka toistaa sitä löytämänsä ideaa. Joo. Aika paljon. Joo. Ja sitten jos eivät toista, niin saattavat joutua jopa siis juridisiin vaikeuksiin. Nick Cavellähän oli tämmöinen levy. Nick Cave teki yhtäkkiä levyn, joka ei ollut niin kuin Nick Cave-levy. Hän niin kuin... Mä muistan, haluaisiko se kokeilla countrya tai jotain, mutta siinä oli tämmöinen kuuluisa juttu, että hän joutui siitä oikeuteen. Että hän teki levyn, ihan sopimuksensa mukaisesti teki levyn, mutta se ei kuulostanut entiseltä Nick Caveltä, niin siitä tuli vaikeuksia. Mutta on niitä, jotka toistaa juttua, sitten on niitä, jotka niin kuin lähes joskus itsetarkoituksesta etsii sitä uutta. Mm. Ja molempia tarvitaan. Ja rikkoo muodon, niin. Totta kai. Mutta ei ne ihmiset, jotka aikoinaan rakastui Beatlesiin, kauhean innostuneita joka hetki ollut siitä. Tai miten Bob Dylan vaikka matkan varrella muutti sitä, että hän oli ensin folklaulaja ja sitten hän rupesi tekemään sähköisesti vahvistettua musaa. Ja nehän heitti häntä kaljapullolle. Ja fanithan ei tykkää siitä, että artisti uusiutuu. Joo, yksi suosikki näistä on kyllä ehkä ollut Radiohead, joka on kuulostanut itseltään koko ajan, mutta joka levyllä eriltä. Niin. Että se uusi, niin kuin aina niin kuin tietyllä tavalla heitetään palikat pesukoneeseen ja sitten katsotaan, mitä sitten tulee. Mutta hei, jutellaan siitä, mistä sä haluaisit mun kanssa jutella. Musta tää oli aika hyvä tää sun, älä nyt loukkaannut, mutta mä kaivan sun kässärin. Joo, hyvä. Se oli nyt tää hyvä. Joo. Hei, mun pitäisi mennä talouselämään puhumaan alkoholin käytöstä. Menenkö? Minkälainen alkoholikäyttäjä sä oot? En mä käytä. Mä olen nyt 41 vuotta juomatta. No niin, sulla on pidempi raittius kuin mulla. Paljon sulla on? Ei, kun 3,5 vuotta. Niin just. Mutta mitä sä sanoisit, että on suurimmat erot juovan Jarin ja ei-juovan Jarin välillä? Ei-juova Jari on iloisempi. Ei-juova Jari on iloisempi. On iloisempi ja on vähemmän patologisesti oikeassa. Ja ei-juovalla ei-juovalla Jarilla on dramaattisesti entisestäänkin herkistynyt omatunto. Eli okei, juomisesta tuli tietenkin morkkis, vaikka ei olisi mitään tehnytkään, mutta
nyt ei juova Jari, niin se omatunto on kasvanut. Se on niin kuin se on metastasoitunut pitkin somaa ja sielua. Se tarkoittaa sitä, että kun mitä tahansa tapahtuu, niin jumalauta mä kärsin siis tämmöisiä eettisiä tuskia. Jos mä katson, että siinä on jotain semmoista, missä mun toiminta on voinut olla vaikkapa kyseenalaista, ja sen takia mä sullekin soitin selvittääkseni asioita. Mutta hei, tää oli hyvä. Satana, kun hyviä kysymyksiä. Kuinka paljon maailmaa voi muuttaa? Yllättävän vähän. Se, okay. se muuttuu paljon, mutta Kaarle tai Jari, niin melko vähän. Se meidän impakti on vähän. Mä kerron lyhyesti mun yrityksestä muuttaa maailmaa, niin. joka on käynnissä tässä koko ajan. Mutta joo, mä oon samaa mieltä. Käydään noita kysymyksiä läpi. Sinne tuli niinku nopealla hyviä. No saatana niitä. Hyviä. Mä ajattelin, että tämmöisen ohjelman mä haluan tulla enemmän kuin juttelemaan siitä HPR:stä. Tiedätkö, että HPR loppui 90-luvulla? Joo, en mäkään halunnut puhua siitä. Mä halusin puhua enemmän siitä niinku julkisessa roolissa puhumisesta. No, mutta ja katso siis, nämä oli aivan tykkikysymyksiä. Toi muuttaminen. Mä koen, että maailmassa on sellaisia muutokskohtia, jossa yksittäinen ihminen ei voi tehdä nopeata muutosta, mutta yksittäinen ihminen voi laittaa kiven pyörimään niin, että kun se kivi törmää ensimmäisen kerran johonkin, niin kukaan ei välttämättä edes muista, kuka sitä työnsi alun perin. Totta kai. Esimerkiksi Me Too on tämmöinen ilmiö. Se on siis naisten äänioikeuden jälkeen varmaan niin kuin merkittävin sosiaalinen. Tai sanotaan, että 60-luvun nämä niin kuin taistelut, siis niin kuin rasismia ja ihmisoikeuksien puolesta, siis 60-luvun taistelu, mustien taistelu ihmisoikeuksien puolelle, se on niin kuin, ja sitten naisten äänioikeus ja Me Too, ne on niin kuin, mä nopeasti sanon, että ne on ollut aivan keskeisiä niin kuin sosiaalisia murroksia. Ja sitten häpeäkseni, tietenkin olen sen nimen muistanutkin, mutta just nyt en muista sitä yhtä ihmistä, joka aloitti sen. Ja sitten ihmiset tajusivat, että nyt on hetki tullut, että toi on se paraati, johon mä muuten liityn nyt. Ja ehkä se on ihan hyväkin, että me ei kumpikaan just nyt muisteta sitä nimeä. Niin se vahvistaa sen esimerkin. Niin, se vahvistaa sen esimerkin. Niin. Ja tällä motiivilla mä oon ehkä yrittänyt motivoida itseäni joihinkin asioihin, joissa mä koen syvää ahdistusta tai toivottomuutta, vaikka sanotaan just tämä niinku nyt ajankohtainen demokraattinen show, jossa tietyllä tavalla oikeassa oleminen ja puolueen menestys tuntuu olevan merkityksellisempää kuin, en mä tiedä, joidenkin. Mutta hei ystävä, sä oot ehdokkaana, eikö mä niin? Mä oon ehdokkaana. No et sä voi nyt sitä showta dissata. Se on eikö mä voi olla ehdolla sen takia, että mä dissaan sitä showta? Ei, toi on niinku efekti, toi on Kaarle Hurtig juttu. Okei, vain Kaarle Hurtig juttu. Sä nyt larppaat Kaarle Hurtigia. Älä vitti, sä oot ehdokkaana. Se on kuitenkin, kansanvalta on yksi vahvimpia ideoita historiassa. Mm. Et valta kuuluu kansalle ja kansa valitsee johtajansa. Ja kansa voi vaihtaa politiikan suuntaa äänestämällä. Se on aivan keskeinen juttu. Ja sitten Suomessa se ylin instituutio, jossa valta on eduskunta. Mm. Ja sä pyrit 900 ihmisestä siihen eduskuntaan, niin vaikka siellä on shown piirteitä ja vaikka kriitikot saattaa sitä niin kuin eduskuntavaaleja väheksyä, niin sun ei kuulu väheksyä. Mä en väheksy eduskuntavaaleja. Etkö sä ihan vakava mielesti pyri sinne? Mä ihan täysillä. Noniin. Niin täysillä kuin mä vaan osaan. Eli mä olen sitä mieltä, että hyvä, että osallistut. Ja se muutos, mikä siellä voi saada aikaiseksi, niin se on epätodennäköinen. Johtuen juuri tuosta, mitä sä kyllä kuvaat, ne valtaintressit on niin painavia, näiden etujärjestöjen, kuten puolueiden, erilaiset intressit. Ja sitten se, että sä et voi edistää hyviä asioita ilman, että sä teet kompromisseja. On mahdoton. Siinä maailmassa on mahdoton edistää hyviä asioita ilman, että sä teet kompromisseja toisaalla. Tai jopa sen hyvän asian puolesta. Mm. Et joskus se on vähän niin kuin shakkilaudalla, että kun kuningatar liikkuu koko sen tämän alueen, sanotaan, että solttu syö vaikka 15. Mutta pointti on se, että se on eri tilanteessa on erilainen liikkumatila. Ja maailma muuttuu, se on kiistatonta. Mm. Muutos on usein hallitsematonta, mutta sitä edeltää niiden jännitteiden kasaaminen. Siis kun se muutos koittaa, niin se on usein semmoinen niin kuin
kaoottinen, raju muutos. Mutta sitä ennen rakennetaan jännitteet ja luodaan edellytyksiä sille muutokselle. Ja sitten esimerkiksi lainsäädännön tarkoitus on kanavoida se muutos sellaisella tavalla, että mittatappiot ei olisi aivan niin, kohtuuttomat. Että se on jollakin tavalla Mutta itse uskon, että henkilökohtaisessa elämässä pystyn muutokseen, pystyn myös vaikuttamaan toisen ihmisen muutokseen, mutta isommassa skaalassa niin pelkäänpä, että myöhempi historiankirjoitus ei ota kantaa. Kun se, mitä mä yritän, niin, joka mä tiedän samaan aikaan, että on jossain väärin naivia ja isoissa määrin optimistista, on se, että kun mulla on vähän semmoinen pelko, että on tiettyjä yhteiskunnan muutostarpeita, johon tämä meidän tämänhetkinen rakenne ei välttämättä oikein sellaisenaan hirveän hyvin pysty. Se on totisesti näin. Ja se, missä mun optimismini astuu kuvaan, on se, että mä yritän osua siihen tai osallistua siihen, mitä mä äsken julmasti pilkkasin, sillä ajatuksella, että mitä jos pystyy istuttamaan jonkun siemenen, joka tuottaa näkyviä tuloksia 30, 60 tai 120 vuoden päästä. Mitä jos pystyisi jo vaaleissa ehdolla ollessaan, tai herra siunaa, jos menisi niin pitkälle, että pääsisi kansanedustajaksi, mitä jos pystyisi puhumaan tai tuottamaan rakentavaa kritiikkiä meidän nykyisestä järjestelmästä niin, että seuraavissa vaaleissa olisi 3 tai 5 ehdokasta, jotka puhuisi siitä samasta asiasta. Joo, joo. Ja tämähän on niin taitavasti rakennettu tämä järjestelmä, että vaikka mä oon vasemmistoa äänestänyt melkein koko aikuisikäni, niin en mä silti haluaisi olla vasemmiston tai minkään muunkaan puolueen ehdokkaan. Mutta etkö sä ole vasemmistoliiton ehdokas? Mä olen vasemmistoliiton ehdokas. No, mitä tämä edellinen lause liittyy tähän? Että mä en haluaisi olla. No mutta sä olet. Mä olen, mulla ei ole vaihtoehtoja. Jos mä haluan osallistua valtakunnan politiikkaan. Karle, se on sun tiimis. Se nyt on sun tiimis. Ja se on mun mielestä paras tiimi, mitä on tarjolla. Et se nyt saatana voi sanoa, jos sä pelaat vaikka lätkää IFK:ssa, että en mä tässä joukkueessa kyllä haluaisi pelata. Mutta kun ei parempaa löytynyt. Se mitä mä haluan... Nyt Karle, onpa hyvä, että mä tulin tänne. Sä oot kaivannut mua. Sä tarvit mua. Okei, sä oot valinnut tuommoisen tiimin. Niin etä sä nyt minulle tai yleisölle uskottele, että kun kokoomus ei ottanut, niin viime vaaleissahan mulla oli se tilanne, että mä olin vielä puolueessa, joka oli sellainen, joka oli vaan ottanut. Nyt on sen tämä puolue, johon mä oon halunnut, koska se on mun mielestä paras. No niin, pyydän anteeksi Vasemmistoliitolta. Että? Pyydän anteeksi Vasemmistoliitolta äskeistä siis susihölmöä mielipidettäsi. Joka oli, että mä en haluaisi oikeasti olla minkään puolueen listoilla. Jos on pakko olla jonkun, niin sit mä oon hyvin mielellään sen, johon mä uskon eniten. Et pyydä. Mä pyydän Karle Hurttiakin puolesta. Pyydän anteeksi Vasemmistoliitolta. Hän voi olla myös teamplayeri, mutta hän kaipaa siis, tämä nyt ei meille välttämättä teille mene läpi, hän kaipaa isää. Kaipaa jotain sellaista ihmistä, joka on pohjoisnapaa tuolla, kello on 12, me lähdetään nyt näin. No niin, jatketaan. Okei, mä luulen, että me päästään tässä nyt. Sä autat mua pääsemään sinne, minne mä olin menossa ja mulla olisi mennyt paljon pidempään. Eli todetaan, että eduskuntavaalit on hyvä juttu ja sit se sun tiimi on sulle oikea valinta. Joo, just näin. Mitä mä halusin kysyä sulta on, että koet sä isoja järjestelmiä vastaan rimpuilemisen, en mä tiedä, hyödyttömänä tai hölmönä tai tarpeettomana tai ajantuhlauksena? Koen. Tämä muuttuu kriisin kautta. Sitten kun tätä nykyistä... Ei proaktiivisesti, vain reaktiivisesti. No, juuri näin. Ei. Me tullaan näkemään, että vaikkapa sote-uudistus ei tätä terveydenhuollon kriisiä ei ehkäisy, vaan tosiasiassa pahensi sitä. Tullaan näkemään, että moni hyvää tarkoittava uudistus on kääntynyt sitä alkuperäistä niin kuin arvopyrkimystä vastaan. Et on tehty hyviä ja oikeita asioita ja sitten ne on tehty semmoisella tavalla, että se on niin kuin muuttunut politisoitunut valtataisteluksi. Kun sä sanot tuossa tämän näyteikkunan tai tämän katukuvassa lukee sun ajatus, että ei politiikka muokaan kiinnosta, niin se on ihan suoranainen vale.
Sua nimenomaan kiinnostaa politiikka. Kun mainonnassa joutuu käyttämään tiiviitä lauseita, niin mä oon jättänyt sieltä pois sanan puolue tai niin no vaaleihin sitten keskittyvä. Joo, joo. Tai... Mutta juuri näin. Mutta niin kuin Aristoteleskin sanoi, että ihminen on poliittinen eläin. Joo. Ihminen on poliittinen eläin. Sua kiinnostaa yhteisiin asioihin vaikuttaminen. Ihan valtavasti. Sua kiinnostaa yleishyödyllisyys ja pidän selvänä, että sua kiinnostaa tehdä maailmasta parempi paikka. Niinpä sua kiinnostaa myös politiikka. Sitten se, että se puoluepolitiikka on ongelmallista, kun se ei lunasta niitä lupauksia, no se on näin, mutta valta on puolueessa. Niin on. Valta on. Niin kauan, ja 100% varmuus, että se valta on siellä puolueissa niin kauan, kun meille syntyy mitään keskustelua sen rinnalle. On sitä keskustelua kuule käyty vuosikymmenet läpi. Onko käyty korkealla tasolla? Niin ihan onko, kaikilla ihan onko kaikilla eduskunnassa kritisoitu eduskuntaa? Onko puolueessa kritisoitu puolueita? Eduskunnassa kritisoidaan jatkuvasti valtioneuvostoa ja eduskunnan enemmistön tahtoa. Ja eduskunnassa kritisoidaan jatkuvasti toteutettavaa politiikkaa, mutta myös ehdolla olevaa politiikkaa. Niin, aivan jatkuvasti. Mun pointti ei ollut ehkä se politiikka, vaan se järjestelmä, joka on luotu 1906. Se tapa, miten me tehdään sitä niin kuin fyysisesti, että siellä on puhujanpönttö, siellä yksi puhuu, 200 kuuntelee ja seuraava vuoro. Se tuntuu vanhentuneelta. Beg to differ. Se on aika hyvä järjestelmä. Hei, mutta... Seuraava kysymys. Ai. Tämä on upeaa, että sä luet omista viesteistä mun esittämät kysymykset sulle. On. Seuraava on musta vielä parempi. Se on tosi lyhyemmän keskustelun. Se ei johda pitkään keskusteluun, mutta riittääkö markkinatalous työkaluksi korjausliikkeisiin? No ei helvetissä riitä. Jos kaikki olisi markkinaehtoista, niin yksi ensimmäisiä uhreja olisi markkinatalous itse. Tarvitaan sääntelyä. Tietenkin tarvitaan sääntelyä. Tarvitaan siis poliittista prosessia. Mä sain semmoisen eräänlaisen virka-apupyynnön teatterikorkeakoulusta. Ja siellä opiskelijat on nyt sitten vähän niin kuin huonovointisia sen takia, että siellä leviää tämmöinen ajatus, että kamppailu ympäristökatastrofin torjumiseksi on turhaa ja toivotonta, koska, sitaatti, kapitalismi ei halua luopua fossiilitaloudesta. No okei, mä ymmärrän, että ne on tietämättömiä ja joskus vähän tunnevaltaisia, ellei peräti lapsellisia ne ihmiset siellä, mutta ajatus siitä, että kapitalismi päättäisi sen, että mennäänkö me synkkään niin kuin endgameen asti fossiilitalouden kanssa vai ei. Ajatus siitä, että valta olisi kapitalismilla, on irvokkaan tietämätön. Onko toi lause sun mielestä yhtään enempää totta, jos se alkuperäinen oli, että kapitalismi ei pysty luopumaan fossiilitaloudesta? Ei halua luopua. Ei halua, tarkka niin onko ei halua. Parempi, tai soittaako se enemmän totuutta se lause? Ota heti, don't spoil my spiel. Okay. Mä kerron tämän jutun loppuun. Sanoin tälle lehtorille, kun hän kysyi, että mikä avuksi auta. Mä sanoin, että tiedätkö, että kun valta ei ole lopullisesti eikä primääristi kapitalismilla. Jos Yhdysvalloissa esimerkiksi liittovaltio päättää, että ette muuten vie näitä puolijohteita Kiinaan, niin eivät vie puolijohteita Kiinaan. Se loppuu. Tai kun EU päättää, että on vaikkapa tämmöinen ja tämmöinen hintakatto venäläiselle öljylle tai että nämä ja nämä pakotteet asetetaan voimaan, niin ei tietenkään kapitalistit ole siitä innostuneita, että heidän niin kuin, voiton tavoittelua rajoitetaan, mutta he eivät voi sille mitään. Politiikka voi päättää, että veroaste on tämä. Politiikka voi päättää, tai poliittisesti voidaan päättää vaikkapa, että laki velvoittaa tämmöiseen ja tämmöiseen avoimuuteen vaikkapa pörssiyhtiöiden toiminnassa. Eli on kertakaikkisen tietämätöntä ja lohdutonta ja vaarallista kuvitella, että valta ei olisi poliittisella järjestelmällä. Kun poliittinen järjestelmä päättää esimerkiksi, jos se päätös pitää, jos poliittinen järjestelmä päättää vaikkapa, että polttomoottoriautoja ei saa valmistaa eikä markkinoida vaikka EU:n alueella vuoden 2035 jälkeen, niin sille ei Volkswagen voi yhtään mitään, se sopeutuu siihen. Eli pointti on tämä, semmoisen dystooppisen oman terveyden kustannuksella lietsottavan valheen, eli että
kamppailu ympäristötuhojen torjumiseksi on turhaa ja toivotonta, koska. Niin mä haluan vaan sanoa sen, että ihmiset tarvitsee sivistystä, niin täytyy ymmärtää, miten tämä maailma toimii. Ja maailma toimii sillä tavalla, että se poliittinen valta on isompi kuin yksittäisten omistajien valta. Ja näin on ollut läpi historian. Yhdysvalloissa, kun ne päätti pilkkoa Rockefellerin öljybisnekset, ne muuten saatana teki sen. Tai kun ne päätti pilkkoa vaikka AT&T:n, niin ne teki sen. Eli tämä on se, niin kuin, että pitäisi ymmärtää, miten tämä yhteiskunta on järjestynyt. Ja tästä seuraa, kun sitä ei ymmärrä, niin tämmöiset idealistiset lepatukset, niin paitsi että ne todella totta uhkaa ihmisten mielenrauhaa, niin ne estää hyvien asioiden edistämistä. Miten mä pukisin ton teatterikorkeakoulun hippien lausahduksen olisi, että kapitalisti ei halua luopua lyhyen aikavälin voiton tavoittelusta ja kansanedustaja tai puolue tai hallitus tai eduskunta ei halua luopua seuraavien vaalien suosiosta. Ja näistä kahdesta mä koen, että tulee niin kuin vähän ongelmallinen problematiikka liittyen maailmanmuutokseen. Tulee, mutta se nyt on jo ihan eri asia kuin mistä me lähdettiin. Ja tietenkin, jos kapitalistille annetaan, että jos sulla on laissez-faire, kun kysymys kuuluu, että riittääkö markkinatalous? Riittämä. Niin markkinataloushan eroaa kovasti kapitalismista, ne ei ole sama asia ollenkaan. Kapitalismi on lähempänä kommunismia ja markkinatalous on lähempänä demokratiaa. Tämänkin ymmärtäminen, että markkinatalous ja demokratia on tosi lähellä toisiaan, samalla tavalla kuin kommunismi ja kapitalismi on tosi lähellä toisiaan. Ja sitten se pystyy perustelemaan, ja sitä asiaa voidaan tutkia niin kuin sivistyksen näkökulmasta tai niiden mekanismien ymmärtämisen näkökulmasta. Se on se niin kuin ydinpointti, että markkinatalous tarvitsee sääntelyä, jotta se ei korruptoituisi kapitalismiksi. Markkinatalous tarvitsee reilun pelin pidäkkeitä. Siis tarvitaan pidäkkeitä ahneudelle ja erilaisille väärinkäytöksille ja epäterville tulojaolle vaikka. Et jos kapitalisti saisi päättää, niin tuottavuuden kasvu sataisi 100-prosenttisesti hänen omaan fikkaansa, omaan lompakkoonsa, mutta riskin kantaisi vaikkapa veronmaksaja. Toi tulojakoasia on mun mielestä verrattain yllättävä tai harvoin ääneen sanottu, jos sä olit tuolta puolelta pöytää, miten sä puhut. Että niin kun, että mä koen, että siinä meillä on paljon opittavaa, että miten me opitaan käymään tota keskustelua laajemmin. Mutta että se markkinavoimakeskustelu tai toi mun markkinakysymys liittyy ehkä just siihen, että tai kun sä sanoit, että markkinataloudessa, että kun siinä niin kun on oman edun tavoittelu tai ahneus tai muut, niin mä oon jotenkin viime vuosina kääntynyt koko ajan enemmän ja enemmän arvollisemmaksi markkinataloutta tai sen toteuttajia kohtaan siinä mielessä, että ei sillä ole välttämättä edes mitään tekemistä ahneuden kanssa. Se on myös niin kuin kiltin pojan tai kiltin tytön syndrooma. Me osallistutaan maailmaan, joka meille rakennetaan, ja meidän tehtävä on pärjätä siinä, ei kyseenalaistaa sitä. Ja mä ajattelen, että iso osa markkinatalouden aiheuttamista ongelmista tai väärään suuntaan menemisestä tai semmoisesta ylikierroksille menemisestä, mitä se on, niin se on paljon enemmän tottelevaisuutta kuin pahuutta. Niin, se puhut tosiasiassa kapitalismista ja sen ilmiöstä. Markkinataloushan muistuttaa demokratiaa muun muassa siinä, että molemmat etsii aina vaihtoehtoa, parempia vaihtoehtoja. Molemmat laskee kynnystä osallistua. Molemmat haluaa korostaa ihmisten oikeutta itse päättää, että kannattavatko vasemman puolen politiikkaa vai oikean puolen politiikkaa. Molemmissa on olennaista tämä niin kuin pienen ihmisen kunnioitus. Sitten kapitalismi on taas sitä, että käytetään vaikka pääoman ylivoimaa niitä pieniä kilpailijoita vastaan. Maailman muokkaamiseen tarvittavaan suuntaan. Tai että kapitalismi pyrkii aina liittoutumaan valtion kanssa. Se on kapitalismin yksi ominaisuus. Se hakee siis kumppanikseen valtion, ja sillä voidaan vaikuttaa kaavoitukseen tai lainsäädäntöön tai tukiaisiin. Siis ne rystää näitä veronmaksajien onko rahoja. Onko se, että Suomeen tehtiin ABC-risteyksiin, onko se kapitalismia? Joo, vaikka omistaja on osuuskunta ja vaikka omistajat, siis se on mielenkiintoista, kun se on isänätöntä rahaa, eli siis teknisesti asiakkaat omistaa sen, mutta on ihan selvä asia, että paikallisessa päätöksenteossa
näillä on ihan valtavan valta näillä alueosuuskaupoilla. Ja musta kysymys on aiheellinen ja hyvä, ja mä yritän tässä lennossa niin kuin vähän ajatella tarkemmin, että onko se nimenomaan kapitalismi. Kyllä mä kutsuisin sitä, niin kuin, jos yksi kapitalismin määritelmä on se, että niin kuin merkittävä yksityisomistuksessa oleva pääoma muokkaa ihmisten yhteistä elämää, niin silloin voidaan puhua jo kapitalismista. Et se on niin kuin pääomavaltaista. Kyllä se usein on, eikä kaikki pääomavaltainen ole pahuutta, mutta tietenkin se mahdollistaa semmoisen, on asioita, missä tarvitaan pääomavaltaisuutta, vaikkapa lääkkeiden kehitys. Sitten me tiedämme, että lääkeyhtiöillä on paljon moraalisia ongelmia. Eli samaan aikaan, kun tarvitaan niitä pääomia, ehdottomasti tarvitaan, niin samaan aikaan niin se houkuttaa ihmisessä olevia pimeitä puolia tämmöistä makkiavellistista käytöstä, ja sitten voi käydä niin kuin todella huonosti ihan väestötasolla, että Yhdysvalloissa kuolee opioideihin enemmän ihmisiä kuin liikenneonnettomuudessa ja näissä aseampumisissa yhteensä. Se on ihan, ja se taitaa olla vähän kertoimen kanssa. Sen on niin kuin jotenkin ruvennut myös vaistoamaan aikuisiällä, että sen lisäksi, että se on niin kuin kilttiä ja tottelevaista tosi usein, niin se on myös turvallisuushakuista. Että tuntuu, että esimerkiksi jossain ilmastoaktivismissa tai semmoisessa niin kuin aggressiivisessa tai suuttuneessa ilmastoaktivismissa, jossa mä peruspohjista on usein täysin samaa mieltä, mutta mitä siinä monesti unohdetaan on, että se maailman ei-toivottu muutos maalataan niiden ahneiden, pahojen ihmisten pyrkimykseksi vaan maksimoida oman voittonsa ja olla välittämättä maailmasta, mutta monestihan se on seurausta siitä, että siellä saattaa olla jonkun näiden nuoren mielenosoittajan äiti, joka tekee logistiikkalistauksia jollakin isolla tämmöisellä firmalla. Se on pelkkää turvallisuushakuisuutta, se ei ole pahuutta. Se on tietyllä tavalla maailma, joka me ollaan rakennettu, jossa meillä ei ole perustuloa. Me pidetään kynsinän vai kiinni siitä työstä, mikä meillä on, vaikka me koetaan, että se ei välttämättä ole isossa kuvassa kestävä. Joo. Suomessa on muuten perustuslain turvaama oikeus toimeentuloa. Niin Suomessa on perustuloja. Niin, se ei vaan toimi vielä niin tai silleen suoran linjassa. Ei, sitten kun tulee perustulo, joka on kovin tervetullut, niin ei sekään tule toimimaan. Mutta ettei totuus unohdu, niin siis Suomessa on jo tilanne, jossa asuminen ja minimitoimeentulo on luvattu. No ja myös toimitettu. Joo, mutta mä olin tuossa aika pahassa varattomuuden loukossa pari vuotta, niin ei se kyllä aina ollut helppoa. Tästä ei ollut kysymys, joo. Ei hetkeäkään. En sano, että se ja on helppoa. Ja perustulon luonne niin on just se, että se on helppoa. Ja semmoista ei tule. Sen sä voit unohtaa, mutta se voi mahdollistaa esimerkiksi sen, että ihminen ryhtyy yrittäjäksi tai tekee taideprojekteja. Tai miksi valtio ei onnistu siinä? Ei se tule onnistua se perustulokaan. Se ei tule ole riittävä sun mielestä koskaan. Sitten kun sä saat 5 000 perustuloa, niin se on sun mielestä pilkkaa. Ei se tule sulle riittää en ikinä. En mä koe kyllä sitä asiaa tuolla tavalla. No mutta niin, sitten vähän nähdään tästä, kun mennään pari sukupolvea eteenpäin ja ne on. Se taso ei tule riittämään ihmisille, mutta mä oon silti sitä mieltä, että sen pitäisi tulla. Mutta ei tyytymättömyyden vähentäminen tyytyväisyyttä ikinä ole lisännyt. Tämä on ikivanha juttu. Toinen, mitä sanoit demokratiasta tuossa aikaisemmin, että sen pyrkimys on tuottaa itseään, tai niin kuin sä vertaisit markkinatalouden ja demokratian molempien pyrkimys on tuottaa itseään koko ajan lähemmäksi ihmisiä. Demokratiahan tuntuu nyt pahalla vauhdilla epäonnistuvan siinä. Nuoret, tai niin kuin keskimääräinen äänestäjä on koko ajan vanhempi, nuoria sukupolvia kiinnostaa vähemmän. Äänestysprosentit on tietyissä ikäryhmissä huolestuttavan alhaisia. Ja tuntuu, että se puolueiden ja puoluepolitiikan ja niiden välisen taistelun värjäämä demokratia, niin se rupeaa tuntuu koko ajan niin kaukaiselta, että ihmisiä löytyy koko ajan suurempi osa ihmisiä, jotka ei vaan jaksa kiinnostaa itseään siihen. Mutta eipä niitä kiinnosta mikään mukaan. Siis yleisesti niin tämä hedonismi on mennyt sellaiseen pisteeseen, että ei mikään vastuullinen kiinnosta. Niin miten mukaan yhteisten asioiden niin kuin edistäminen voisi kiinnostaa? Koska se ei tunnu enää yhteisten asioiden edistämiseltä, vaan se tuntuu eturyhmän edistämiseltä tai puolueen asioiden edistämiseltä. No sitähän se on aina ollut, mutta silti siihen pääsee mukaan kuka tahansa. Ei se helppoa ole. No siis vaikka sulla olisi rikosrekisteri, niin sinne vaan. niin.
se tuntuu olevan huomattavan helppoa. Mutta ei kukaan ole luvannut, että se olisi, tämä on niin kuin eri, että se olisi helppoa. Ei mikään arvokas asia ole helppoa. Ei mikään arvokas asia ole helppoa. Niin kuin, mukaan pääsee, se on mainio elinkeino semmoiselle ihmiselle, joka ei tämmöisessä varsinaisessa niin kuin, tuloksentekovetoisessa kilpailuyhteiskunnassa pärjää. Sehän on ihan niin kuin, mä näen siinä paljon ongelmia ja mä oon tosi pettynyt ollut siihen ja olen yhä, mutta en mä silti halua sotkea päätäni sillä, että mä väittäisin, että se ei olisi matalan kynnyksen toiminta. Se nimenomaan on. Ja kyllä sillä asioihin voi vaikuttaa, mutta se on totta, se vaikutus tulee vähän myöhemmin kuin mitä me toivoisimme. Että ilman vaikkapa vihreiden Kalle Könkkölää, niin ei se ehkä hänen aikanaan ne vammaisten oikeudet samalla tavalla tullut otettua huomioon, mutta sitten ajan myötä on otettu huomioon. No mikä on Kalle Könkkölän rooli siinä? No hän oli käsittääkseni vaikkapa ensimmäinen vammainen ihminen. Kaupunginvaltuustossa. Niin oli myöskin eduskunnassa. Niin oli joo. Niin, joo. Haluan sanoa vaan sen, että se poliitikon työ on vähän niin kuin vanhemman työ, että ne todelliset hedelmät nähdään 50 vuotta myöhemmin tai 25 vuotta myöhemmin, paljon myöhemmin. On paljon, tämän hetken toiminnassa on paljon juttuja, jotka tulee parantaa tasa-arvoa, niin kuin huomattavasti. Mutta se tasa-arvo ei toistaiseksi ole täydellinen. Eikä siitä tulekaan, jos halutaan lopputulosten tasa-arvoa, koska sitten se johtaa vaan niin kuin irvikuvaksi, ihmiset alkaa vastustaa sitä sen takia, että se on väärin. Mutta kyllä mä pidän ihan hyvänä, Kaarolle, sitä, että sä haluat osallistua siihen systeemiin, jolla on valta. Meidän kotona käy kansanedustajia. Sitten mä oon kova poika sauhuumaan. Mä käytän nyt aika lailla samantyyppisiä lauseita kuin sinä tuossa äsken. Ja sitten yksi kansanedustaja sanoi tosi viisaasti, että kuule Jari, että se maailma, mistä sä niin intomielisesti puhut, se maailma ei ole olemassa. Mä sanoin, että Hanna, sulla on pointti. Mutta eikö se ole pessimististä, että silloinhan se pitää luoda? Ei sitä myöskään tulla luomaan. Miksei? Mikään ei viittaa siihen, että asioita ei tehtäisi joukolla. Mikään ei viittaa siihen, että syntyisi vaikka AY-liike, joka luopuisi joukkovoimasta. Mikään ei viittaa siihen, että joukko täysin vapaita, toisistaan irti olevia ihmisiä voisi keskenään parlamentissa päättää, mikä on. Mitään tuollaista, mistä sä haaveilet, ei tule koskaan tapahtumaan. Ei ole tapahtunut eikä tule koskaan tapahtumaan. Ja se on, mä pidän jopa niin kuin ongelmallisena sitä, että haaveilee jostain siellä. Suuri työläisrunoilija Väinö Linna sanoi, että täytyy toivoa todellisuuden läpi, ei sen ohi. Eli se mitä sä tarvitset, niin sä tarvitset Kaarelle raitistumista. Sulla on siis raittiusongelma. Sun pitää raitistua tuosta idealismista. Koska ne ei pue sua enää. Ne ei vie sun juttuja eteenpäin. Sulla on mahtavia ideoita ja ennen kaikkea sulla on siis niin kuin karismaa ja sulla on niin kuin, sä oot nopea päästä, sä oot erittäin ilmaisuvoimainen ja sua on kiva katsoa. Jos vielä päästäisiin tuosta niin kuin sellaisesta idealismista, jossa niin kuin kiinni roikkuminen estää hyviä asioiden edistämistä. Mä sanoin vuosia sitten mun ystäville, että jos mä jossain vaiheessa lakkaan uskomasta siihen, että maailmaa voi muuttaa, niin viekää mut terapiaan. Kukaan ei vienyt, mutta nyt mä oon aloittanut muutamia viikkoja sitten terapiaan. Onnittelen siitä. Se voi olla, että se on ollut itsesuojeluvaisto sitten. Kyllä maailmaa voi muuttaa. Tiedän muuttaneeni siis kirjaimellisesti tuhansien ihmisten maailmaa. Maailmaa voi muuttaa suurestikin paremmaksi. Ja oikeasti päästöt Suomessa laskee. Oikeasti on niin, että semmoiset asiat, mä oon siis kolmen tyttären isä, niin semmoiset asiat, jotka eivät olleet mun äidin nuoruudessa ollenkaan vaihtoehtoja naisille, ovat itsestäänselviä väyliä mun tyttärille. Eli kyllä maailmaa voi muuttaa, tulojakoa voi parantaa. Mutta sä et usko, että isoja järjestelmiä voi muuttaa? Voi niitäkin muuttaa ja nekin muuttuvat, mutta ne ei muutu semmoisella tavalla, jossa yhtäkkiä luovuttaisi vaikkapa joukkovoimasta.
Mitä mä koitan sanoa, niin... Mä en usko, tai se mitä mä ajan takaa, niin mä en aja joukkovoimasta luopumista, mä ajaisin sitä, tai se mitä mä yritän löytää ja tukea ja etsiä ja penkoa on se, että me luovuttais eturyhmäpolitiikasta. Mä ajattelin, että joukkovoima syntyisi erilaisten teemojen alle. Että meillä on vaikka yrittäjyydessä, meillä on ihmiset, jotka on yrittäjämyönteisiä, mutta sitten maantieteen tai vaikka sanotaan logistiikan, maantieverkoston suunnittelussa, ne ei olekaan sama ryhmä ihmisiä. Nyt me niin kuin luodaan kaikille, meillä on kokoomus, joka on yrittäjämyönteinen ja näitä asioita. Ja kokoomus on elinkeinomyönteinen. Elinkeinomyönteinen. Mä en sanoisi, että se on kauhean yrittäjämyönteinen. Mutta on siellä yrittäjämyönteisikin voimaa. Mutta joo, siis niin kun, että se mun pointti on se, että mä en myöskään usko siihen, että me luovuttais joukkovoimasta. Mä haaveilen maailmasta, jossa me luovuttais joukkueista. Silloin, kun me tehdään parempaa maailmaa. Saatana, sä oot Vasemmistoliiton kansanedustaja. Niin on, kun mulle ei anneta vaihtoehtoja. Se on sun tiimistä. Mulle ei anneta vaihtoehtoja. Jumalauta, siitä vaan pyrkimään omalta listalta. 15 000 ääntä tai jotain. Se on lähes mahdollista. Se on lähes yhtä mahdollista. Sä niissä pyydä uudestaan anteeksi Vasemmistoliitolta. Siis, tai mä voin pyytää uudestaan. Pyydän toistamisen anteeksi Kaarle Hurttiikin puolesta Vasemmistoliitolta. Liito on ottanut mun tehokkaaksi ja se on tiennyt mun kulmat tähän asiaan. Totta kai, hän on siis, hän on valtapoliitikko. Niin just. Hyvä niin. Ei saatana, mä otan seuraava kysymys, et sä tokene järkiperusteella. Mut se mitä mä haluan kysyä sulta vielä kerran, että sä siis todella pidät mun optimismini tai idealismini siinä, että maailman järjestelmiä voidaan muuttaa hitaasti vain, jos niistä puhutaan ääneen, niin sä pidät sitä ajan hukkana. En. Tää on sun päässäs. Miten sä kehtaat? Mä saan näistä sen kuvan. Miten vitussa sä kehtaat Kaarle Hurttiissa? Mä tarkistan, Jari, sitä, että et sä voi vittu laittaa mun päähän ajatuksia. Tämä on... Siis mä hyväksyn kaiken mun paskan. Kaikki mun hölmöily voi mennä. Mutta sä et päätä, mitä mä ajattelen, kun mä en ajatellut mitään ton kaltaistakaan. Sit sä ilmasit itses huonosti ja mä tulkitsin sen väärin. Yleisö on tuomari, eikä ne ole sitä mieltä, että se on epätarkasti ilmastu. Kato sun tiimiä, miten hauskaa niillä on. Ne on nauranut koko tämän ajan. Kaarle, en mä ole sitä mieltä, että se on ajan hukkaan. Johan mä sanoin, että asiat on muuttunut. Järvet on puhdistunut. Kato 60-luvulla, millaisia suomalaiset järvet oli. Monet välttämättömät asiat on jo edistynyt. Meillä on toimeentulo. 60% tämänkin kaupungin vuokrala-asujista saa veronmaksajilta sen vuokransa. Eli on jo onnistuttu sosiaalisoimaan asuminen pääkaupunkiseudulla, niin ei missään nimessä noin. Älä ikinä tee toi tommonen, että sä niin kun käytät tota sun ilmaisuvoimaa. Toi voi mennä läpi heikkojen ihmisten kanssa. Sun elämässä on ihmisiä, joille sä pystyt tuolla ihmeverbaliikalla. Niin kun, mutta sä et saatana päätä, mitä mä ajattelen. Mitä mä ymmärsin väärin? Mä sain sen käsityksen, että... sun mielestä esimerkiksi puoluepolitiikan kritiikki puoluepolitiikkaan osallistuvana oli loukkaavaa puoluetta kohtaan. Ja sit mä sain myös sen käsityksen, että sä et uskonut, että tietyt asiat tulee koskaan tapahtumaan, mihin mä viittasin. Ehkä meillä saattoi siinä kohtaa olla väärinkäsitys, että sä ajattelit, että mä haen jotain, missä ei joukkovoimaa ole lainkaan, kun mä haen asiaa, jossa meillä ei olisi eturyhmiä. Et me ei rakennettaisi maailmaa siitä näkökulmasta, että maailma on parempi meille yrittäjille, vaan että maailma sellaiseksi, että yrittäjinkin on parempi. Asia selvä. Onneksi olet käsikirjoittanut tämän. Seuraava on niin kuin, mieli ja laajentaminen. Uskon mielen laajentamiseen. Mä kysyn sulta kaksi kysymystä. No ole hyvä. Ootko syönyt koskaan psykedeilejä? Olen. Ootko polttanut pilveä? Olen. Ootko ollut pilven polttaja? En. Se oli kolme kysymystä. Niin oli, se oli tarkentava kysymys. Joo. Joo. Kun Suomessa on jokamiehen oikeus, ja sitten mä kävelen metsässä, ja löydän sieltä sienen, niin tiedätkö, mun puolesta ei valtio päätä, että syönkö sienen vai ei. Ajattelen, miten crazy on, että valkokärpässieni, johon kuolee, on laiton, mutta suippumadon lakki, johon ei kuole, on... Eikö valkokärpässieni on laiton ja laillinen ja suippumadon lakki on laiton?
Joo. Se on hassu ajatus. Nixonin käynnistämä sota huumeita vastaan johti tilanteeseen, jossa lupaavin psyykelääke ikinä, LSD, sen tutkimus lopetettiin. Joo. Ja psykedeelien niin kuin vaste hengenvaarallisissa mielenterveysongelmissa, se on niin moneen kertaan todistettu. Ja se on ympäri maailmaa jo, se on käypä hoito. Suomi laillistaa sen 30 vuoden kuluttua, kun Ruotsin laillistamisesta... Paljon se veikkaat, pajari, kannabis, kuinka on siihen menee, että se dekriminalisoidaan? No se on lyhyempi aika, mutta siis sekin on... Se on murheellisesti myöhässä, koska ei se, että systeemi tehtailee rikollisia ihmisistä, jotka tekee sitä, mitä ihmiset tekee. Niin, niin se on, musta, on aina se on tehneet. Ihan, aina tehnyt, ja musta se on ihan niin kuin... Se on, että tässä kun mä olen puhunut, siis totta kai ihan vaan keskustelunkin vuoksi puhunut sen niin kuin poliittisen prosessin puolestakin, vaikka mulla on samantyyppisiä duubioita kuin sulla, niin kyllä mä niin kuin ajattelen sitä, että se, että valta on parkkeerattu jollekin asiantuntijoille, jotka ei oikeasti vaivaudu tätä asiaa kunnolla pohtimaan. Ja että me emme oikeasti ymmärrä realiteetteja. Tämä, että miten esimerkiksi päihderiippuvaisia väärinkäsitellään, kun heistä tehdään rikollisia. Eikä, jos ihmisellä on, niin kuin, on tietenkin huumeita, jotka on siis täysin tuhoisia. Ja kannabis ei ole ongelmaton. Siihen liittyy vakavia ongelmia. En pidä, siis kun elämässä on tämmöisiä niin kuin ristiriitaisia totuuksia, joiden käsittely vaikka tämmöisessä yhteydessä voi olla vähän haastavaa. Mutta okei, todetaan semmoinen tosiasia, että musta ei ole mitään järkeä siinä, että me esimerkiksi syrjäytetään ihmisiä sen takia, että ne hakee helpotusta näköalattomaan elämäänsä tai että ne on sairaita tai mikä tahansa syy, niin se sairaan ihmisen syrjäyttäminen on ihan niin kuin järjetöntä. Mutta sitten kun sä kysyit näistä psykedeeleistä, niin on siis selvää, että kun meillä on maailman, koko maapallon suurin terveysongelma on masennus. Se on siis ohittanut kaikki muut terveys. Se on pahin terveyskatastrofi, mitä maapallolla on. Ja sitten kun me tiedämme, että valvottu, tuettu, terapia yhdistetty, me tiedämme, että esimerkiksi siellä on todella lupaavia löydöksiä sen niiden psykedeelien suhteen. Sitten kun ajetaan ihmiset, kyllä ne ihmiset sitten tietenkin, mä tunnen semmoisia ihmisiä muuten, jotka on toipunut vakavasta masennuksesta ja hengenvaarallisesta masennuksesta ja koko elämän mukana kulkeneesta mielenterveysongelmasta näillä mikrodoussauksilla ja siis, no he käyttää sitten joka tapauksessa, tai he menee Hollantiin, tai minne menevätkin sitä lääkärin valvonnassa ottamaan. Niin se, että me olemme näin niin kuin umpimielisiä tämän asian suhteen. Nämä on kaksi eri asiaa. Kannabiksen laillista, että kannabiksen käytön dekriminalisointi. Ja sitten mä olen sitä mieltä, että valtion kannattaisi ottaa ne verotulot sieltä ja hallita sitä kauppaa. Koska siellä, missä on laitonta tulomuodostusta, niin siellä on kaikkea muutakin ikävää. Siellä on sitten ihmiskauppaa. Ja siellä on vaikka, piilotettuja asioita, niin, siellä on pakotettuja asioita, siellä on vaikka mitä. On muuten yksi niistä asioista, missä sun joukkueessa vasemmistoliitto, niin olen vasemmistoliiton kannalla. Edistyksellisin. Ja vaikka niin tuohon liittyen, mistä sä puhut, että niin kuin, vaikka mä itse oon valinnut elämässäni niin, että mä en ole alkoholin käyttäjä, mutta mä oon pilvenpolttaja ja se niin kuin vaikuttaa mun elämään jollakin tavoilla, vaikka siten, että mun on hankalampaa pitää viihteellinen ilta kuin alkoholia juovien ystävieni. Ja vaikka se voisi olla niin kuin nuorisokohderyhmässä tärkeä viesti, mutta mä en haluaisi puhua pilvenpoltosta tai sen dekriminalisoinnista. Mä haluaisin puhua siitä taustasta, mikä sen takana on, että kuinka taitavasti me demonisoitiin se keskustelu. Me stigmatisoitiin se keskustelu. Aikuiset liberaalit poliitikot ei uskalla ottaa sitä asiaa puheeksi, koska ne pelkää, että heidät leimataan huumemyönteiseksi. Joo, se on poliittinen itsemurha ja se... Haluan muuten sanoa tuosta, kun jotain mainitsin tästä eduskunnasta, niin nämä...
kun sä puhut, kysyt tästä muutoksesta, niin nämä suuret sosiaaliset edistysaskeleet eivät koskaan ole parlamentin kansalle Suomia. Eli ei eduskunta tähän mennessäkään ole tehnyt suuria muutoksia, vaan sen on tehnyt AY-liike. Jos katsoo niin kuin perhevapaita tai 5-päiväistä työviikkoa ja työterveys tai työsuojelua tai, ja työterveyden turvaamista, niin ei parlamentti eli eduskunta, eli ne 200 senaattoria ja valtioneuvosto, eivät he mitään aikaansa, vaan se on tosiasiassa, ne on oikeuksia, jotka on taisteltu. Eli se on AY-liike, joka on sen tehnyt. Jokainen, joka vaivautuu edes sen verran googlaamaan, että AY-liikkeen saavutukset, niin sä katsot, siellä on semmoisia sosiaalisesti välttämättömiä uudistuksia, joita sä luulet, että se on eduskunnan ja lainsäätäjän, mutta ei se ole eduskunnan lainsäätäjän tuottama, vaan se on tosiasiassa tietenkin sieltä, se on tullut sieltä siis AY-liikkeestä. Hyvä näin. No nyt sitten toinen asia, tämä parlamentin pääsy edellyttää semmoisen epäjumalan kuin yleinen mielipide palvomista. Eikä ole, siis kaikista epäjumalista yleinen mielipide on se, jonka papeille kaikkien auliimmin maksetaan näitä kymmenyksiä. Se yleinen mielipide, jos se on vaikka sitä mieltä, että huume, niin kuin huumeille antautuva tai huumekeskeinen elämä on ok, ei ole siitä kysymys. Mä oon itse raitis ihminen. Mä en halua käyttää mitään, mikä on, niin kuin, no sanotaan, että minulla on, mä oon vaarassa, jos mä niin kuin kiihdytän, siis mä en halua käyttää huumeita, selvä. Mutta kun mä ymmärrän sen kokonaisuuden, että on asioita, josta pitäisi siitä rangaistavuudesta luopua sen takia, että se tehtailee syrjäytymistä. Ja siinä on paljon muita ongelmia. Ja sitten on asioita, joita pitäisi tutkia vähän nöyremmin ja avoimemmin mielin, sen takia, että siellä on mahdollisuuksia auttaa kärsiviä. Ja tämä tulee tapahtumaan parlamentin ulkopuolella. Samalla tavalla kuin aina silloin tällä laukeaa tämmöisiä, ei ne suffragetit, nämä suffragetit, siis naisten äänioikeuden puolesta taistelleet, eihän ne ollut niitähän, no osa niistä oli terroristeja, nehän räjäytti pommejakin. Eikä niitä kiitetty ja niitä pahoinpideltiin ja vietiin vankilaan ja ties vaikka mitä. Niin mä luulen, että sit loppujen lopuksi aktivismi ratkaisee tämänkin asian. Tai Suomen tapauksessa ei välttämättä tarvita hirveän vahvaa aktivistiliikettä. No ehkä se on tarpeen, mutta se menee niin, että kun Suomi on viimeinen saareke, niin kaikki muut on jo niin kuin ottanut lusikan kauniiseen käteen, sitten Suomi. Ja tämä mua ihmetyttää usein Suomessa, että kun me pidetään itseämme, niin kuin, ja mehän ollaan paperilla, me ollaan hyvinvoiva valtio, meillä on aika hyvin rahaa, meillä on niin kuin aika hyvin perusasiat kunnossa. Nyt eilen tuli uusi mittaus, me ollaan maailman onnellisin kansa taas. Ei mennä siihen. Mutta joka tapauksessa meillä jos jollain pitäisi olla hyvät lähtökohdat uusien asioiden tekemiseen. Niin. Ja maailma tarvii edelläkävijöitä tietyissä asioissa. Se tarvii sekä ilmastossa että esimerkiksi, jos me oltaisiin Pohjoismaiden ensimmäinen, joka rupeaisi tomaattihalleissaan kasvattaa kannabista, niin mä, niin kun, että tämä kannabis ei ole jälleen kerran tässäkään se pointti, vaan toi teepaita, jossa lukee, että jos ei meni, niin kuka sitten? Miksi me vältellään niitä asioita? Mihin katosi se, me väitettiin, että me ollaan keksitty tiskikaappi ja monia muita suomalaisia innovaatioita, ja sitten meillä oli Nokia, ja sitten me oltiin semmoisessa kiimassa, että me ollaan maailman valtioita, että me osataan keksiä asioita, me ollaan rohkeita, ja me pystytään rakentamaan sen päälle. Nyt musta tuntuu, että me ollaan 15 vuotta lähinnä reaktiivinen paikka. Niin. Me ollaan odotettu, mitä ruotsalaiset keksii, ja sitten tehty joku versio siitä ja niin edelleen. Totta. Se kammottava 90-luvun alun kriisi johti siihen, että se, mikä meissä on parasta, nousi pintaan. Ja sitten kun kateus voitti kiiman, ja toden totta 2000-luvun ensikymmenen puolivälissä, alkoi tämä kateus ajettu, tai se kateus oli se moottori, millä tämä yhteiskunta pilatti. Oliko se poliittinen prosessi? Oli tietenkin. Tekin olitte siellä innokkaasti mukana. Pyydän anteeksi puolueeni puolesta. 2-1. Niin sääli, koska ei siitä vahvaa kärsinyt, heikko siitä kärsii. Näissä kannattaa muistaa, että aina kun sä heikennät kokonaisuutta, niin se varsinainen laskumaksaja on se, joka on huonommassa asemassa. Ei se parempaan asemaan päässyt ihminen, niin sehän on jo kukkula huipulla ja vaikka vesi nousee ja muut hukkuu, niin se on edelleen, se paistattelee päivää. Mutta
Mä olen sitä mieltä, että elämän yksi keskeisin, mä palaan tuohon sun kysymykseen, aiheeseen mieli ja sen laajentaminen. Elämän yksi keskeinen tarkoitus on laajentaa ja syventää tietoisuutta. Ja tietoisuutta laajennetaan vaikkapa harrastamaan kulttuuria tai taidetta tai musiikin avulla ja olemalla luovia. Mutta myös vaikuttamalla oman biokemiaan, vaikkapa tanssimalla tai jotain muuta semmoista, joka niin kuin vapauttaa ihmisen staasistaan. Sano ekstaasi on se, että sä pääset staasin ulkopuolelle, sen oman tilan ulkopuolelle. Ja nyt ihminen on aina pyrkinyt totta kai takaisin paratiisiin, eli ihminen on pyrkinyt takaisin siihen viattomuuden tilaan, jossa hän ei yhtä vieraantunut. Eli me olemme aina käyttäneet erilaisia keinoja päästä siihen ekstaasiin. Meillä se on alkoholi. Ja nyt on turvallisempia tapoja, ja sitten olisi varmaan hyödyllistä, että ne terveyshaitat olisi kontrolloidumpia. Ja nyt kun se on sinne varjoon sysätty esimerkiksi sitten. Väitetään, ettei sitä ole. No totta kai me tiedetään, kun meillä on siis kehittyneistä maista, meillä esimerkiksi nuoret kuolee enemmän yliannostuksiin. Meillä on siis OD-kuolemia enemmän kuin vertailukelpoisissa maissa. Ja monissa niissä maissa, joissa tilanne on ollut paljon Suomea huonompi, niin ne on parantunut, kun ne on antanut käyttöhuoneita ja neulavaihtopisteitä. Tämä on täysin no-brainer. Jos ei sun tarvitse olla jossakin kamalassa luolassa tykittämässä itseäsi, vaan sä voit mennä turvalliseen paikkaan, jossa kukaan ei sua vainoa eikä poliisi käy käsiksi. Ja siellä on ihmisiä, jotka antaa puhtaat neulat ja siellä ei voi tapahtua, siellä huoneeseen ei voi tapahtua hyväksikäyttöä, niin se on itsestään selvää, että ne oireet, ne haitat, se haittakysyntä vähenee. No niin, enempää ei tästä. Mennään seuraavaan. Saanko mä kysyä vielä yhden kysymyksen siitä? Koet sä, että sun elämässä on, sun sisäisessä elämässä, sun tietoisuudessa on ulottuvuuksia tai tapoja nähdä tai kokea maailmaa, jotka on jonkun tällaisen niin kuin kemiallisen tajunnan laajentamisen jälki? Ei, mutta jos olisi, niin kertoisin sen täysin. Niin just. Ei, todennäköisesti ei. Mutta ymmärrän hyvin, miksi vaikka Steve Jobs sanoi, että oli. Niin just. Ymmärrän tosi hyvin. Ja en vaan niin kuin, mä oon kova poika kertoa tarinoita, mutta mulla on tämmöinen niinku ajatus, että jos mä tiedän, että joku asia ei ole totta, niin mä en niinku tilanteen, vaikka siis eihän mä voisi jäädä mitenkään kiinni, jos mä tässä sanoisin, että niin, on. Niin, mutta just näin. Mut kun ei valitettavasti mun kokemuksen mukaan ei. Mulla on ehkä joku vapauteen liittyvät käsitteet. Mä oon ehkä kokenut sen vielä ruumiillisemmin jonkun päihtymisen alaisena kuin mitä mä oon kokenut sitä ennen. Ja sit se on niinku jättänyt jäljen joku ajatus siitä, että kuinka laaja tai syvä se vapauden tunne voi olla. Niin on. No, nyt kun sä houkuttelet mua, niin kyllä mäkin muistan semmoisia tiloja, joissa mä oon kokenut, että minuuden rajat katoaa kokonaan ja syntyy semmoinen ykseyden kokemus. Just. Kaikki on yhtä. Just. Ja sitten mä oon ymmärtänyt, että mikä ikinä mun elämää rajoittaa, niin se ei ole lopullinen rajoite, vaan tässä on edessä kotiinpaluu. Ja semmoinen numeerinen kokemus, semmoinen pyhän läsnäolo, joka tulee siitä, että sieltä pääsee karkuun sieltä egon muotista. Niin kyllä mä semmoisia olen kokenut. Joo. Tunne siitä, että onkin enemmän elämää kuin sitä nimeä, jota kantaa. Että onkin niin kuin sitä jotain. Juuri näin. Että tämän takia, jos joku kysyy, että kuka sä olet oikeasti, niin mun rehellinen ja perusteltu vastaus, että en kukaan. Että mä en ole kukaan. No niin. Tästä seuraavasta me puhuttiin niin paljon, että mä en uskalla edes lukea sitä kysymystä, koska mä pelkään, että se alkaa uudestaan se kela. Itsensä löytäminen annetuista kehikoista. Tämä oli se, mistä mä halusin kysyä, kun sä sanoit, niin, että sä oot rikkonut niitä muotteja kaikin tavoin. Ja sitten mä koen, että meidän länsimainen turvallisuushakuinen yhteisö on mennyt aika paljon siihen, että meille lapsesta asti näytetään malleja, joihin me ajatellaan, että joku niistä sopisi meille. Että hei, sustahan voi tulla, sustahan voi tulla ja sustahan voi tulla. Ja samaan aikaan maailma muuttuu niin hurjaa vauhtia, että niin monet niistä ammateista, joita meille lapsena tarjotaan, niitä ei enää ole olemassa, kun me päästään aikuiseksi. Ja se, että me ollaan jostain syystä niin kuin pelokkaita niin kuin sen ajatuksen edessä, että ihmiset etsis itsensä näköistä elämää versus se, että ne löytäisi paikkansa jostain annetusta muotista. Joo.
Siis jollakin tasolla mä tykkään susta. Jollakin tasolla. Joo. Joo. Mutta ihan paska. Niin just. Just. Kato, nyt jos ajatellaan, kun sä mainitsit tämän, ei se nyt oikeastaan muuta kuin yhden sanan osalta paska. Jos ollaan rehellisiä. Mutta mä haluan purkaa tuon kysymyksen juuri siitä yhdestä sanasta käsin. Sulla on tämmöistä opittua, eikä sinua niin kuin ajattelijana pukevaa. Mä ymmärrän, että se kuuluu vähän tuohon tiedostavaan jengiin ja vitun hipit ja kaikki tämä. Vassari touhu, mutta tämä länsimaisuus. Okei, se, mä olisin voinut sanoa sen lause ilman sitä. Joo, mutta aina mä nyt sanon, että kyllä mä nyt sanoisin, että Intiassa, jossa on vieläkin kastijärjestelmä, vaikka ne kuinka kiistäisi. Koska mä tiedän vaan Kiina, jossa hävitetään pikkutyttöjä. Mä tiedän vaan länsimaisesta järjestelmästä, niin siksi mä mainitsen sen. Mutta tämä tämmöinen kamala valkoisen ihmisen tuska, joka ilmenee tämmöisinä siis pseudo-ongelmina. Kun jos katsot, että miten ihminen saa ilmaista itseään Venäjällä tai Afrikassa, joka on siis siellä, Afrikka säätää, siis Afrikassa on maita, jotka säätää kilman lakeja, että homoseksuaalisuudesta voidaan murhata. Hmm. Ja millaista on niin kuin islamistinen, poliittisen islamin hallitsema niin kuin maailma Iranissa ja millaista paskaa on islamismi. Mm. Niin kun länsimaat on se ainoa paikka, missä on ihmisarvoa. Se on niin kuin niin kiistaton asia, että nykyisin varsinkin, että sä saat olla mitä sä haluat ja sun oikeudet on niin tärkeitä, että enemmistön oikeuksia, enemmistöä muistutetaan, opetetaan enemmistöä niin kuin oikeasti ymmärtää vaikka omia etuoikeuksia, jotta se vähemmistö voisi kokea, että se on turvallisempi olla. Että rasismi on kaikkialla, mutta vähiten länsimaissa. Niin tämä mua, niin kuin, mua väsyttää, tämä äly. Mulla oli semmoinen, että mä larppasin sitä vasemmistolaisuutta aika pitkään ja täydestä sydämestä ja löysin sieltä paljon ystäviä ja siellä on paljon paljon arvoja, jotka mä allekirjoitan tänä päivänä. Mutta se epärehellisyys, kun älykäs ihminen on epärehellinen. Mä ymmärrän, että on persuja, jolle tämän asian avaaminen on turhaa, koska ei riitä käsitteistä, ei riitä siis sanat eikä sivistys. Mutta sitten kun teikäläisissä on niin paljon sivistynyttä, lukenutta, fiksua väkeä, niin miten helvetistä lankeette tämmöisiin väitteisiin? Nyt sä sait itsellesi maalintekopaikan, että mä annan syötön kulmalle, ja sitten sä saat potkia sitä maalia niin monta kertaa, ja mä ehkä, yhdessä, että 6-0. Kun pointti ei ollut sanoa se, että niinku, kun se on enemmän, mä ajattelen, että se on kulttuurinen asia. Että me edelleen eletään maailmassa, että jos me halutaan lapsellemme parasta, niin me mennään ja tarjotaan niille olemassa olevia malleja, vaikka meidän turvallisuus, tietyllä tavalla perusturvallisuus, niin kuin sä itse aikaisemmin jylhästi väitit, että meillä on jo perustulokin tietyssä muodossa, että me eletään niin turvallisessa maailmassa, että meidän ei tarvitsisi enää pelätä kaikkien puolesta jatkuvasti. Ja sä oot täysin oikeassa, me ollaan länsimaisina, kun mä käytin sitä sanaa, niin me ollaan rakenteellisestihan, me ollaan 50 vuoden aikana suorastaan räjäytetty se variaatio, mitä ihminen saa olla ja mitä me sille tarjotaan. Jotain. Mutta että mä niin kuin innostuin siitä, kun sä kerroit, että kaikkea mitä sä oot tehnyt silloin, varsinkin mediaurallas ja sitten vielä niin kuin kouluttajana, valmentajana, niin sä oot pyrkinyt rikkomaan sitä formaattia. Ja se formaatin rikkominen tuntuu niin arvokkaalta kerta toisensa jälkeen. Teki sen sitten yksi ihminen ollessaan erillä lailla lääkäri kuin muut tai TV-ohjelma, joka ei suostu siihen, mitä siltä odotetaan. Ja niin kuin mä en haluaisi, sä varmaan pomppasit just demokratiaan liittyvän kysymyksen, kun sä et halunnut puhua siitä. Niin kuin me puhuttiin aika pitkään. Niin, me puhuttiin aika pitkään, mutta se on silti asia, joka vie multa yöunia pääasiallisesti. Ja esimerkiksi demokratiaan mulla liittyy se ajatus, että politiikka on täynnä ihmisiä, jotka on halunnut olla hyviä ihmisiä ympäristössään. Ne on halunnut tehdä sitä, mistä vanhemmat on haaveillut. Ne on halunnut olla luokan parhaita. Ne on tehnyt vitusti töitä ollakseen hyviä jossakin. Ja sitten kun niistä on tullut hyviä jossakin, niistä on tullut poliitikkoja ja se poliitikkona oleminen. Niin kuin, mä koen sen jotenkin niin, että poliitikkona oleminen tässä järjestelmässä on tärkeämpää kuin ne syyt, miksi siihen alun perin halusi. Niin, eikä toi. Ei toi musta väärä arvio ole. Eli kyllähän, niin kuin sanotaan, Siperia opettaa. Se elämän todellisuus pikkuhiljaa kasvattaa ihmistä ymmärtämään, että ideat on rajattomia, mutta mahdollisuus erilaisten ideoiden edistämiseen on hyvinkin rajallisia. Ja sitten noi kehykset, mitä meillä voi olla, niin ei ole koskaan ollut niin vapaata.
Niin kun, monella tapaa. Sä voit opiskella lähes mitä tahansa. Et silloin kun sanotaan, että hyvinvointiyhteiskunta oli parhaimmillaan 80-luvulla, jolloin mä opiskelin siis lukiossa ja sitten myöhemmin korkeakoulussa, niin ei silloin ollut semmoista kirjoa, opiskelun kirjoa tarjolla kuin nykyisin on. Hmm. Nykyisin voi opiskella ihan mitä haluaa. Nyt mulla ei ole tästä mitään dataa, mutta päätellen oppilaitosten määrästä ja opiskelijoiden määrästä, mä luulen, että taiteilijoita, ihmisiä, jotka mieltä itsensä taiteilijoiksi, niin niitä on enemmän kuin niitä oli vaikkapa 25 vuotta sitten. Eli ehkä myös taiteilijan määrä on, on paljon luovan alan ammattilaisia, jotka työskentelee lähes taiteen laille, jota ehkä aikaisemmin mietittiin jossain määrin käsityöläisiksi. Tai... Kyllä, mutta vaikka kulttuurityöpaikkoja on enemmän. On totta, että semmoisia vanhempia on ollut ja yhä on, jotka vähän niin kuin sanelee lapsille, että pitää olla pitkä matikka ja saksa. Mutta sitten on myöskin todella paljon semmoista vanhemmuutta, jossa lapsi hyväksytään just semmoisena kuin ne on. Multa on ihan oikeasti vakava mielisesti kysytty, että Jari, mitä sä tekisit, jos sun poika osoittautuisi homoksi? Suosikki kysymyksen. Siis oikeesti. Mun poika, irti sanoisin sopimukseni. Mun esikoispoika on syntynyt vuonna 90. Ja ihan oikeesti aikuisten kirjoissa oleva mies kysyy, että mitä mä tekisin, niin, jos poika osoittautuisi homoksi. Ja mä sanoin, että miksi sä edes kysyt tuon? Mihin tää liittyy? Sitten kun sen kanssa keskustelee, niin sitten hän mulle vähän niin kuin alkaa valjeta, että kysyjä oli sitä mieltä, että se, että joku, vaikka oma poika, esikoispoika, osoittautuisi homoksi, että se olisi jotenkin ei-toivottu asia. Hmm. Ja että se olisi hänelle häpeällistä. Hmm. Mä sanoin, me ollaan ihan ilmiselvästi niin kuin juotu eri taikajumaparasta, se olisi siis kiinnostavaa tietenkin. Se varmaankin lupaisi, että on paljon kiinnostavampia vaikka perhelounaita luvassa tai jotain tällaista, kun saadaan vähän vauhtia siihen kokoonpanoon. Mutta pointti on se, että nyt kun mulla on kaksi nuorempaa tytärtä ja jos mitä ikinä tapahtuukaan heidän elämässään, niin mä luulen, että tämä kysymys on vaipunut historiaan. Mm. Mä en usko, että mä enää kohtaan sitä kysymystä nyt uudestaan. Tää oli siis silloin ensimmäisellä tuotantokaudella, kun ensimmäinen lapsi syntyi 90 ja sitten toinen 94, niin tämmöisiä kysymyksiä oli joillakin ihmisillä. En usko enää, että 2010 ja 2011 syntyneen lapsilla on. Hetken mä en ole sitä kuullut, mutta noin 10 vuotta sitten mä kuulin, kun kaksi ikäistä miestä kävi keskustelun samasta ja se toinen sanoi, että se olisi pahinta, mitä hän tietäisi. Ja oikeasti eikä voi olla. Niin, kun musta tuntuu, että se oli niin kuin identiteetin rakennusta, että ei se nyt oikeasti voi olla pahin, mitä se tietää. Sä mainitsit nopeasti tuossa joskus... Niin mä keksin muuten aika paljon pahempi juttuja. Niin, kyllä sitä helposti keksis, mutta jostain syystä siitä on tullut semmoinen juttu. Sä mainitsit äsken tuossa niin kuin semmoisen jossain vaiheessa tapahtuneen flirttailun vasemmistolaisuuden kanssa. Koet sä, että sä oot niin oikeistolainen kuin mitä sut ehkä jossain julkisessa keskustelussa mielletään tai ajetaan? Oot sä oikeistolainen? No kyllä mä nykyisin joudun varmaan sanoa, että olen, mutta se johtuu vaan siitä vasemmistokehityksestä. Eli aikaisemmin ihan täysin vilpittömästi sanoin, että en tiedä mikä olen. Mä oon siis koko ikäni ajatellut sosiaalipolitiikasta ja ihmisyydestä niin kuin vasemmistolaisesti tyypillisesti ajattelen. Ja se oli mulle totisinta totta se, kun mä sanoin, että mä larppasin vasemmistolaista. Eli ei se ollut pelkkää flirttailua, vaikka mä käytän semmoista ilmaisua, vaan kyllä se oli mulle totta. Ja mä löysin sieltä siis aivan fantastista sivistyspääomaa ja ajattelua ja monia semmoisia mulle piilossa pysyneitä niin kuin mekanismeja tai rakenteita tuli näkyväksi. Mutta sitten se, mitä rupesi tapahtumaan silloin 2016-2017, niin mä tajusin, että liittyen ajatteluvapauteen, liittyen niin kuin ylipäänsä siis, että miten elämää voi tutkia ja liittyen siis sananvapauteen. Puhutko sä vokismista tai? No mitä vittua se nyt onkaan sitten. Niin. Näillähän on tämmöinen tapa, että aina kieltää, että sitä ei ole olemassa. Mm. Se on niiden niin kuin yksi semmoinen Ludwig von Wittgenstein, se sanoi, että
käydään näitä kielipelejä, ne on taitavia siinä, kun ne on keskimäärin aika lukeneita ja fiksuja ihmisiä. Mutta kyllä mä siihen siis niin ankarasti pettyin siihen niin kuin härskiin yritykseen ryhtyä mun ajatusten poliisiksi. Mä tajusin, että itse asiassa... Oliko joku tietty kohta? Oli vaikka kuinka monta. Mä oon ollut joistakin asioista supervarovainen, koska mä ymmärrän, että mun ei tule vaikkapa ruokkia rasismia millään tavalla. Niin mä oon ollut tosi varovainen vaikka keskustelemaan vaikka joidenkin niin kuin vaikka Lähi-idän kulttuureiden käytöksen vaikutuksista ihmisten turvallisuuteen tai jotain tämmöistä, niin mä oon niin kuin siitä pidättäytynyt, mutta aivan mitättömätkin poikkeamat siitä niin kuin kosher-ajattelusta, no kosher on heille huono termi, halal-ajattelusta, niin se on heti niin kuin ääriharam. Mä aloin oikeasti miettiä, ai tää on tällaista. Et mä, joka niin kuin, on vähän niin kuin teidän puolella ja raivaan teille tilaa siellä, missä te tarvitsette kuulijoita. Mahdatko sä ymmärtää, että niin kuin, mikä on tämän sun käytöksen yhteys siihen isompaan kuvaan? No sitten toinen, mikä mulle kävi kyllä niin, että mä en ole enää vakuuttunut, että ne on niin kuin heikon puolella. Mihin tämä liittyy? Esimerkiksi siihen rahoitukseen, jolla heikoille tuotettavia palveluita pitäisi niin kuin synnyttää. Mä en luota siihen. Ei niitä parhaita veronmaksajia kannata niin kuin väittää verovälttelijöksi, koska ne reagoi siihen. Aikansa kuuntelee sitä suunsoittoa ja sitten ne vaan niinku, ne rankaisee. Lähtee Portugaliin. Ei niiden tarvitse Portugaliin lähteä, se riittää, että ne huolehtii, että jälkipolvilla on omaisuus jossain muualla. Omaisuutta jossakin muualla. Ei se musta tämmönen... No, mun täytyy myöntää, että mä sen jälkeen, kun mä vähän niin kuin löysin no semmoista niin kuin moraalista kotia, niin ja musta se työjako on hyvä, että ne, jotka osaa rahoittaa, niin ne rahoittako, eikö niin? Ne, jotka osaa luoda resursseja, joilla hyviä juttuja tehdään. Ja sitten musta on aivan selvää, että se vasemmisto on parempi siinä niin kuin sosiaalipoliittisessa ajattelussa. Siellä on niin kuin enemmän ymmärrystä. Niin musta se työnjako olisi hyvä, että mä maksan, sä teet. Ja yhdessä tavoitellaan sitä, että lievitetään kärsimystä. Eli hyvässä yhteiskunnassa sekä kärsimys että onnekkuus jaetaan. Ja tämän suhteen mä kyllä täytyy sanoa pettymys. Ollaanko mä sitten siinä mielessä samalla lailla vasemmistolaisia, kun mulle suurin syy, miksi vasemmisto tekee mulle eniten järkeä, on se, että mä koen, että vasemmistolainen yhteiskunta kela lähtee siitä, että miten rakennetaan yhteisö, joka pitää huolta niistä, jotka eivät pysty pitämään huolta itsestään. No tämä on itsestäänselvä asia, kyllä. Siis olen eri mieltä siitä, että onko toi vasemmistolaisuuden yksinoikeus, mutta jos vaikka hyväksyttäisiin, että se olisi, niin ihan vaan niin kuin keskustelun vuoksi, niin sanotaan, että olkoon noin, niin kyllä, ehdottomasti. Et ensin pitää turvata ne, jotka on oikeasti pulassa. Ja sen suhteen on epäonnistunut. Joo, mä en edes ajattele, että se on vasemmisto yksinoikeus. Mä ajattelen, että vasemmistolainen ajattelu, mä en edes tiedä, voinko mä sanoa tässä, että vasemmistoliitto, vaan vasemmistolainen ajattelu tuntuu, että sen logiikka lähtee siitä, että miten yhteiskunta rakennetaan niin, että se pitää huolta heikoimmista ja sitten sen päälle asioita. Niin. Mutta jos mun pitää kritisoida vasemmistoa, niin sitten mä kyllä kritisoin ehkä vähän just siitä, että mitä sen jälkeen tehtäisiin. Että on niin, tämä meidän poliittinen järjestelmä pakottaa niin meidät yhden asian liikkeeksi, meidät kaikki, niin vasemmiston tehtävä pitää huolta niistä heikoimpien oikeuksista, ja silloin vasemmisto ei joko käytä tai ei jää hirveästi tilaa keskustella niistä muista asioista, tai miten mahdollistaa kasvattaa verotuloja tai edistää yritykseen lähtökohtia ja muuta, kun meidän tehtäväksi on jäänyt se heikoimman puolustaminen. Miten ei jäänyt? Sehän on koko yhteiskunnan tarkoitus.
Niin on, mutta mä tarkoitan tässä poliittisessa joukkueet riitelevät keskenään kilpailussa. Kokoomus puhuu velan pienentämisen ja yritysten toimintaedellytyksen puolesta ja bla bla bla, eri puolue puhuu eri asioista ja sitten kun vasemmiston aika menee sen heikoimman puolustamiseen, niin se ei kerkeä, se ei oikein niin kuin, näin mun mielestä tarpeeksi vaivaa niiden muiden kehitysideoiden. Tai... No siellä on paljon alueita, mihin ei kannata mennä, kun ei ymmärrä siitä mitään. Tämä esimerkiksi, on oikeistolaista ajattelua. No ei, jos ei ymmärrä vaikka velasta mitään tai sitä, että miten niitä tuloja jaettavaksi syntyy, niin ehkä on parempi vaan keskittyä heikkojen puolustamiseen. Se on ihan riittävä jalopäämäärä. Eli niin kuin... Niin mä ajattelen, että siltä puolelta pöytää voisi vaan tulla paljon annettavaa, kun tämä mun lempilapsi, jonka olen ihoninkin tatuoitu, tämä internet-asia. Niin sit musta tuntuu, että vasemmisto on... Mä koen, että jos Outi Ojala, vasemmistoentinen kansanedustaja, sanoi, että vahva valtio on köyhän paras ystävä, niin mä ajattelen, että toiseksi paras ystävä on kyllä hyvin toimiva järjestelmä, niin kuin hyvin toimiva yhteiskunnan rajapinta. Ja se ei ole pelkästään köyhän, vaan se on myös rikkaan. Että se olisi demokraattisin tapa parantaa yhteiskunnan toimivuutta, olisi parantaa niitä järjestelmiä. Vahva valtio ei ole näin alijäämäinen. Ei ole näin alijäämäinen. Ei, vahva valtio ei ole näin alijäämäinen. Se on semmoinen yksinkertainen asia. Sit, onko jos se on... missään maailmantilanteessa, vaikka tulisi pandemia ja sotaa ja muutoksia ja muutoksia, niin voiko se siltikään olla vahva valtio, jos se on näin alijäämäinen? Ei, kun nimenomaan valtio ei saa olla näin alijäämäinen, jotta se voi reagoida sotaa ja pandemia. Eli mä muistan, kun mä kerran sanoin, mä olen Outi Ojalan kanssa samaa mieltä, mä sanoin, että mun tavoite on vahva julkinen talous. Mahdollisimman vahva julkinen talous. Ja sitten refleksi siltä vasemmistolaiselta keskustelukumppanilta on se, että mä oon eri mieltä. Mä sanoin, että kuuntele tarkemmin. Mun tavoite on vahva julkinen talous. Vahva julkinen sektori, siis toimintakykyinen, resurssirikas julkinen sektori. No sitten hän hätkähti, kun hän niin kuin havahtui siihen, että vastusti omaa päämääränsä vaan sen takia, että mä satuin sen sanoa. Sitten mä sanoin, että jos se vahva julkinen talous edellyttää kasvavia verovirtoja, no sitten hän oli jo vähän niin kuin valppaampana, että joo, samaa mieltä, että verovirtoja. Saanko mä yrittää olla väärässä? Älä nyt saatana uudesta. Mitä sä keulit? Ei mä keuli. Mä yritän löytää paikkaa maailmassa. Mä yritän kertoa sulle tarinan. Tehdäänpäs näin. Karle, tehdään sittenkin, tehdään näinpä, että sä kerrot sen sun juttus. Ei, mä kuuntelen. Sä sanoit lauseen, jolla haluan esittää välikysymyksen. Mä kuuntelen nöyrästi. Joo. Sä sanoit sitten velkaantumisesta ja sitten rahasta, niin mun kysymys on, että onko valtion pakko olla verotuloiltaan kasvava vai voiko se olla samalla rahalla asiansa tehokkaammin tekevä? Ette te mitään leikkauksia halua, älä nyt tuommoista kysele. Älä sano meistä, kun mä edes aina tiedä, mitä meidän puolue on. Puhutaan sun vaan puolue, henkilöinä. Sun puolue ei todellakaan halua leikkauksia. Joo. Ei, vastaus on ei. Okei. Okay. Vastaus jatketaan. On ei. Mä haluan aloittaa tää alusta. Vahva julkinen talous, vahva julkinen sektori edellyttää siis lisää verotuloja. Ja se totta kai perustuu siihen, että taloudellinen toimeliaisuus kasvaa. Kyllä, nyt ollaan samaa mieltä. Tämä oli siis ministeri tämä ihminen. Ja sitten tulee se pikku ongelma. Aina kun taloudellinen toimeliaisuus kasvaa, niin on ihmisiä, jotka saa enemmän ja ensin. Onnekkaat saa ensin ja enemmän. Paremmassa asemassa olevat ahkerat saa enemmän ja ensin. Ja pointti on se, että tuloerot kasvaa. Koska jos taloudellinen toimeliaisuus kasvaa, niin aina tuloerot kasvaa, aina. Ja sitten päinvastoin, jos taloudellinen toimeliaisuus supistuu, niin tietenkin verotulot tyrehtyy. Ja silloin kyllä se on totta, että Gini-kerroin laskee. Se on totta, että tuloerot pienenee. Eli nyt pitäisi tulla semmoiseen, niin kuin, että mitäs arvopäämäärää tässä oikeasti haetaan. Jos tarkoitus on varmistaa ja vahvistaa vaikka julkisia palveluja, niin täytyy sietää jesuittamaisesti sitä tosiasiaa, että se voi perustua ainoastaan tuloerojen kasvuun, jota sitten tehokkaasti verottamalla tasataan. Eikö niin sen takia on tehokas progressiivinen verotus? Eli pointti on se, että kun ei ne edes näin alkeellista asiaa jaksa kuunnella loppuun, niin onko ne silloin sen heikon puolella? Tämä on se mun kysymys. Että et joo, lisää veroja,
Kyllä kun mä aina sanon, että mä maksan erittäin mielellään lisää veroja, ei kun me halutaan enemmän prosentteja. Mä sanon, että no sekin käy, sit mut tulee vähemmän veroja. Niin kuin tajuuks sä? Et kenen puolella sä oot? Mä oon niin kuin set for life ja mun kaltaiset ihmiset, niin me voidaan tehdä mitä sä haluat. Me voidaan maksaa enemmän prosentteja tai me voidaan maksaa enemmän euroja. Sun pitää päättää, kumpi sulle on tärkeämpi. Ja jos se huono osa sen, jos sen vähävaraisen, jos sen ahtaalle ajautuneen ihmisen ihmisyys on sulle tärkeämpi, niin sit sun pitäisi valita, että mä maksaisin enemmän euroja. Mitä mieltä sä oot tasaverosta? Nohan me semmoinen tasavero kuin alvi esimerkiksi. Jossakin Sveitsin kaltaisessa maailmassa tasavero on varmaan paremmin perusteltu kuin Suomen kaltaisessa maailmassa, jossa työelämän osallistuminen on niin hajallaan ja sitten täällä on aika vähän pääomia. Niin en ole tasaveron kannattaja tässä tilanteessa. Mä olen kyllä siis niin kuin progression kannattaja. Kyllä mun kuuluu maksaa myös suhteellisesti enemmän. Mutta ei niin paljon, tai no unohdetaan minut, koska mä oon jo niinku pelannut tämän pelin läpi. Mä oon niinku tämän dekin pelannut läpi, niin muuhun ettei enää pysty. Ja mä teen kyllä, mä annan enemmän ihan mielelläni, mutta mä en tykkää vittuilusta. Tiedätkö, mä oon siitä, kun mä oon oikeasti tyhmän ylpeä. Niin, että jos mua kutsuu verovälttelijäksi tarpeeksi kauan, niin mä rupean miettimään, että no mitähän se olisi. No mä itse asiassa keksinkin, että no sä oot tätä vaikka. Niin sit mä päänä ruuvia käännän tiukemmalla. Joo. Tämähän on asia, mitä varakas ihminen pystyy tekemään paremmin kuin köyhä. Totta, helvetissä. Ja sehän on. Niin siinä progressiossa on semmoinen ongelma, että on paljon ihmisiä, jotka antaisi yhteiskunnalle enemmän, jos ei ne päässään kalkyloisi, että se lisätulo menee niin suurelta osin semmoiselle taholle, joka ei ole osallistunut siihen. Eli kyllä se progressio on nyt jo niin tiukka, että kyllä se vähentää siis työntekoa. Plus, että on olemassa tämmöinen ihan kammottava progression muoto. En ole kuullut teikäläisiltä yhtä ainutta kommenttia tästä, mutta meillä on osa-aikainen kaupan työntekijä. Palkka 1 000 kuukaudessa. Okei. Mutta hänellä on virtaa ja semmoinen elämäntilanne, että työ maistuu ja hän pyrkii eteenpäin ja hän haluaisi, kun hän tietää, että ei tarvii montaa niin kuin ensiaskelta ottaa, niin sitten siellä hisse alkaa kiskoa ylös, niin hän haluaa siitä 1 000 päästä 2 000. Niin sen, eli hän haluaa kokopäiväiseksi, eikö täyspäiväiseksi? Osa-aikainen täys kokopäiväiseksi 1 000–2 000, niin sen efektiivinen marginaalitulo, vero, tai se miten sitä verotetaan, sitä nousua, 81%. Eli siitä 1 000, mitä saa 1 000, niin siitä katoaa 81%. Kyllä. Johtuu tietenkin kannustinloukuista. Johtuu tietenkin asumistuesta ja erilaisista etuuksista. Ja sitä ei kannattaisi virittää niin, että luodaan köyhiä, että luodaan köyhille sellainen lasikatto, että ei ole mitään järkeä puskea siitä läpi. Nyt kun kuitenkin työelämässä etuudet paranee nopeammin kuin työelämän ulkopuolella. Siis alle 2 000 elämähän on täynnä oikeastaan portaikkoja ja lasikattoja, kun siitä kyllä, lähtee kyllä, ylöspäin. Niin kyllä. Monella tavalla. Ja tämä on yksi syy, miksi se perustulo pitäisi järjestää, mutta semmoisessa muodossa, että se tulomuodostuksessa onnistuminen ei leikkaisi sulta niitä tukia. Joo. Koska sulle muuten silloin luodaan tilanne, että sulle mitään järkeä niin, yrittää eteenpäin. Ei heti, mutta jossain vaiheessa ne sitten liukuu ja leikkaa ehkä toisensa pois. Totta kai siellä on pakko olla joku porra, mutta ei niin, että kun sulla on 1 000 kuukaudessa tienaava ihminen, niin luodaan siis tosiaan sellainen este päästä 2 000. Joo, just näin. Kato, kun siellä 2 000 alkaa tapahtua erikoisia juttuja tai 2 500 niin siellä on oikeasti tämmöinen hormiveto, siis siellä on tämmöinen imu ylöspäin. Eli siellä alkaa se niin kuin tulodesiileissä tapahtua sitä kohenemista aika merkittävääkin. Mutta sitten kun nyt tämä nykysysteemi, mistä mä kyllä syytän tätä teikäläisten talouspolitiikkaa, niin se nykysysteemi on luotu semmoisella tavalla, että ne ei pääse sieltä. No, se on, ymmärrän, että siellä on hyvää tarkoittavia juttuja, mutta sitten kun resurssit on rajallisia, niin sitten siellä on näitä kynnyksiä, jotka on viritetty epäreilu tavalla sen köyhän näkökulmasta. Mut niin, okei, tässä mun semmoinen aikajanne, sivistys,
ehkä tulee vähän seinät vastaan, mutta jos mä mietin sitä, että esimerkiksi niin kuin työttömän lisätyön hankkiminen ja kaikkea muuta, niin kyllä musta tuntuu, että siellä alle 2 000 maailmassa on paljon myös oikeistolaisia ajatuksia siitä, että köyhänä oleminen ei pidä olla liian helppoa, niin kuin, tai että työttömänä oleminen ei pidä olla liian helppoa, ja sitten sinne syntyy niitä, niin kuin, tällä tavalla mun kokemus kaikista pahimmassa varattomuudessa oli se, että yhteiskunta vittuili mulle siitä, että mulla oli vaikeaa. Niin, tämä on just se, mitä mä tarkoitan. Tämä on just se, mitä mä tarkoitan. Ei kai kukaan voi kadehtia vaikka 1 500 kuukaudessa. Että jos sun pitää tulla toimeen tonnilla niin, tai 1 500. Kyllähän se argumentti tuntuu olevan olemassa, että jengi dikkaa vihata kyllä sosiaaliturvan varassa hengailevia. Ja se, niin kuin mä luulen, että se hengailu ei ole hirveän kivaa. Niin, ja jos löytyykin joku yksittäistapaus, joka on sopeuttanut koko elämänsä siihen, niin ei, niin. Ei siitä voida vetää mitään johtopäätöksiä niin. Koskien koko sitä aika isoa väestönosaa. Joo. Niin kuin mä sanoin, mä opin niitä vasemmistolaisilta paljon, ja se oli todella sivistävä. Muistatko sä jotain niin. Semmoisia, mitä sä muistat löytäneesi, että haa, tätä epäkohtaa mä en ollut tullut koskaan ajatelleeksi? No tähän mä olin tulossa. Joo. Esimerkiksi toi, että on oikeasti olemassa semmoinen ilmiö, että kadehditaan köyhää. En mä tiennyt sitä ennen. Ei se ollut jotenkin rekisteröitynyt. Mä olin jotenkin aina ajatellut, että ihmiset kadehtii ihmisiä, joilla on paremmin kuin itsellä. Mutta se, että se kadehditii ihmisiä, joilla on paljon hapettomampaa se elämä. Mutta se on siis todellinen ilmiö, niin kuin sä äsken kuvasit. Että ja on paljon muutakin. Kyllä meillä, no nyt se on täysin ilmiselvää kaikille. 80-luvulla ja 90-luvun alussa, niin mä olin lapsellisesti sitä mieltä, että ei meillä ole niin kuin varsinaista rasismia. Mutta nyt siitä ei tarvitse enää. Niin kuin. Tuli selväksi. Se on käynyt selväksi. Että on niin kuin aika lailla niin kuin posketonta. Posketot. Mutta asian toinen puoli on se, että yksi, mikä ehkä ruokkii sitä huonoa kehitystä, siis rasismin kasvua, on se, että jos ei siitä saa käydä keskustelua ilman, että on ihan oikea riski tulla leimatuksi vaikkapa rasistiksi. Niin se radikalisoi ihmisiä. Ihmiset on semmoisia, että kun ne pannaan niinku paineen alle, niin ne alkaa, eikö niin, käsi on taskussa, mutta se on nyrkissä. Ne alkaa mutista ja sitten ne alkaa niinku. Tämä on mun suurin konflikti mun puolen kanssa, että mä ajattelen, että esimerkiksi se, että pyrkimys vaientaa keskustelua, niin kuin pyrkimys vaientaa tiettyjä yksilöitä tai ajatuksia keskustelusta kokonaan, niin musta tuntuu, että sillä on just tämä radikalisoiva vaikutus. Ja sitten pari vuotta sitten mä julkeuttani kehtasin ja menin pyytämään Ivan Puopolon ohjelmaani vieraaksi, joka on kuitenkin sille valtakunnan television uutisten lukija. Ja aikamoinen niin kuin silleen alt-right Twitter-trolli tai mitä ikinä se onkaan, mutta mä sain semmosia niin kuin ihan täysin vihapostiksi laskettavia henkilökohtaisuuksiin meneviä hyökkäyksiä siitä, että mä kehtasin antaa jollekin puheenvuoron. Joo. Tämä on juuri sitä ajatuspoliisina olemista, minkä takia mä lakkasin olemasta ally. Ja minkä takia mä huomasin, että toi maailma, niin paljon kuin siellä on niin kuin arvojen suhteen puolustettavaa, niin toi maailma on, se haisee. Se on, niin kuin, se on musta se, että semmoinen ihminen, joka niin kuin kuuluu lainausmerkissä meihin, jos se suhtautuu vaikka ihmisarvosti johonkin ihmiseen, joka kanssa ollaan eri mieltä, josta ei pidetä, jonka mielipiteet on vääriä, niin se, että se leimaa sinutkin. Niin musta se on niin, niin vastenmielistä. Joo, se, että se löyhkää, niin musta se löyhkää niin kuin tietyllä tavalla pitkälle epätoivolle ja jonkunlaiselle niin kuin uudelle mahdollisuudelle ja semmoiselle purkautumiselle. Et se on niin kuin tietyllä tavalla, mä koen, että se on inhimillinen reaktio, miten siinä on toimittu, vaikka se ei olekaan mitenkään perusteltavissa tai oikeutettavissa, mutta se on inhimillinen. Joo, mutta nyt se voi tarkoittaa vaikka sitä, että suurin eduskuntapuolue on perussuomalaiset. Niin voi, joo. Ja nyt näin. Ei ole mitään pakolaiskriisiä, nyt ei ole siis mitään muuta, mikä raivaa sitä, paitsi tämä ylemmyyden tunto. Niin.
ja siis tämmöinen niin kuin halveksinta ihmisten huolia kohtaan. Joo, ehkä tämä on se tulos. Että jos perussuomalaiset on nyt isoin tai toiseksi isoin puolue, niin ehkä se just kertoo siitä, että ihmiset on kokee, että ne on niin kuin työnnetty ulkopuolelle. Niitä vituttaa se Ylen katse. Niin. Ja siis semmoinen, niin kuin, että kyllä todellisuudessa ilmenevistä havainnoista pitää saada keskustella ilman, että leimautuu ihmisvihaajaksi. Niin, ehkä myös siinä oli sitten se, että silloin nousi semmoinen 2010-luvun puolessa välissä ja milloin ikinä niin internetin mahdollistamana nousi semmoinen uusi keskustelu, joka oli myös ihmisvihaista. Ja sitten se leimasi sitä tilaa niin paljon ja vei sen hapen niin kuin vähän kaikelta muultakin keskustelulta. Joo, totta. Että tuli tämä en ole rasisti, mutta alkuiset keskustelut niin edelleen. No, mutta sitten kun mä tiedän ihmisiä, jotka eivät ole rasisteja, sitten ovat halunneet tehdä selväksi, että eivät ole rasisteja. Mutta ei siinä pitäisi ehkä mutta-sanaa joutua käyttämään silloin. No, mutta miksi joutuivat? Mä tunnen niitä. Ne on, itse tietenkin olen ymmärtänyt, kun mä osaan, I know my ropes tyyppisesti, mä osaan tuon pelin paremmin, mutta ovat halunneet ilmaista, että ovat ihmisen puolella, ovat ihmisoikeuksien puolella, ja sitten heitä on vaivannut joku asia. Hmm. Ja kyllä tuommoinen sinänsä siis kömpelö ja nykyisin ihmistä leimaava aloitus, niin on siellä myöskin ihan tämmöisiä entisiä ei-rasisteja, nykyisin ehkä vähän rasistisemmin ajattelevia. Heidät on sysätty sinne. Hmm. Ja toi ajatus poliisien ja toi tämmöisen niin kuin ryhmäajattelu, tämmöinen, se on fasismia. Ja niin kuin mä oon moneen kertaan todennut, että kapitalismi ja kommunismi on lähellä toisiaan. Ja ei sun tarvitse pitkään sitä sosialistia katsoa, niin sä rupeat löytää sieltä epäterveitä tapoja käyttää valtaa. Siellä on niitä fasistisia piirteitä. Ja ehkä pitäisi omaakin pesää siltä vaan käydä läpi, että ihan samalla tavalla kuin muut ihmisryhmät. Ehkä voisi vähän keskustella tuostakin, että tämä ei johda niin kuin suurempaan yhteiseen hyvään, tämä tyyli käydä sitä keskustelua. Tämä on sitä eturyhmäkeskustelua, mihin mä viittasin aikaisemmin, että sen takia mulla on vaikeaa. Mä koen, että mulla olisi vaikeaa missä tahansa puolueessa. Mä koen, että vassareissa mulla on helpointa, koska mä äänestän niitä ja musta tuntuu, että mä oon pohja-asioista niiden kanssa samaa mieltä. Mutta kyllä mä välillä hirvityksellä katon mun puoluekavereiden avauksia maailmasta. Ja niin kuin on paljon poliittista keskustelua, jota esimerkiksi mun puolue harrastaa, monet muutkin, mutta että meidän puolue esimerkiksi harrastaa tosi paljon sitä, että poliittisen avauksen alkuun ilmoitetaan, kenen syy se on. Kenen syy tämä epäkohta on. Ja sitten kerrotaan jostain mahdollisesti ratkaisuista, mutta voi olla, että jäädään vaan periaatteessa alviivaamaan sitä epäkohtaa ja sen syyllistä. Joo. Mutta muistutan nyt kuitenkin siitä, että kokoomus. On oppositiopuolue. Eli, niin. Eli ei se voi olla, jos kokoomus ei ole niitä päätöksiä päässyt tekemään, niin ei se voi olla niiden syytä. Että on tapahtunut jotain, mistä haluaisi itse irtisanoutua. Että ne on ollut 10 vuotta sitten vallassa, niin niitä voi syyttää siitä. Se riittää tässä poliittisessa keskustelussa. Mä näin taas poliittisen avauksen, jossa Juha Sipilä oli syyllinen tämän hetken maailmantilaa. No. Olisi paljon hienompaa sanoa. Mä sain itse asiassa aika mä oon käynyt siis, tää on mun kolmas, eli mä oon käynyt, sä edustat hallituspuoluetta, eli mä oon käynyt hallituspuolueen kandidaatin tilaisuudessa, sit mä oon käynyt oppositiopuolueen oppositiokandidaatin, ja sit mä oon käynyt parlamentin ulkopuolisen, siis ei-eduskunnassa olevan puolueen. Eli kolme. Ulkona, oppositiossa, hallituksessa. Niin esimerkiksi kun kritisoin kokoomuksen tilaisuudessa, kokoomusta, aika suorasanaisesti, niin ottivat sen kyllä todella niin kuin avoimena ja uteliaana ja no niinhän sinäkin. Mut sanon vaan tän, että toivoisin puolueen valtaa pitäviltä semmoista uteliaisuutta omista vajeista johtien, että olisi utelias sen suhteen, minkä kaiken suhteen niin kun se oma juttu ei toimi? Vaikka mulla on paljon kritiikkiä vihreitä kohtaan, mutta yksi mitä ne teki poikkeuksellisesti oli, että ne päivitti ydinvoimakantansa. Sitä me ei olla hirveästi nähty suomalaisessa politiikassa, että on puolue, joka identifioituu jollakin tavalla ja sitten päivittää kantansa siinä. Sitä ei ole hirveästi nähty. Annetaan tästä heille pisteitä.
Hei, tiedätkö ystävä, mä oon myöhässä jo. Mun pitää kysyä sulta yksi asia. Noniin. Kerro mulle diidistä. Se on televisiokanava. Mulla oli semmoinen alustahanke, jonka nimi oli Tinki. Ja siinä meni 200 000. Siitä ei tullut mitään. Tai siis saatiin me hieno ohjelma aikaiseksi. Alusta saatiin aikaiseksi, mutta ei se lentänyt. Sitten se hautautui. Mutta mä kirjoitin kyllä 2015 siitä pitkät pätkät, kun se oli mua kiinnostava asia. Sitten se unohtui. Mutta mua on jäänyt kiinnostaa tämä Tinkin ajatus, kun Tinki on sopimus tekemättömästä työstä. Ja nykytilan ja tavoitetilan välissä on tekemätön työ. No sitten erilaisten seikkailujen kautta niin menin mukaan semmoiseen mediahankkeeseen, siis televisiokanavaan, jonka nimi on Deed. Jonka idea on se, että jos sä teet parempia sopimuksia ja sulla on ystäviä ympärillä, niin voi olla, että käy paremmin. Miten se tässä mediaympäristössä toimii tuo ajatus? No tietenkin meillä on semmoinen hellyttävä ajatus, että se ei olisi pelkkä media, vaan että se voisi aktivoida ihmisiä. Eli että parhaimmillaan syntyisi pienimuotoisia liikkeitä, eli ihmiset edistää sitä heidän juttuaan, tekee omassa elämässään näitä diidejä. Edistää siis media ulkopuolella, ei mediassa. Media on vaan keino amplifioida sitä, kannustaa ja tehdä näkyväksi ihmisten tekemistä. Mutta se on aktivismista, siinäkin on kysymys, että aina on kysymys aktivismista. Ja ihmisille, jotka ihmettelevät, jotka näki meidät lähes samanlaisessa tilanteessa 8 vuotta sitten ja siitä, että me puhuttiin silloin diidissä. Sinä ja minä käytiin tämä asia jo puhelimessa, mutta sitä ei ole julkisesti vielä käyty. Ja mä sain viimeksi tänään viestin siitä, että hei, Sarasvuolo on tämmöinen firma, mihin tämä liittyy. Niin mikä on näiden kahden diidin välinen yhteys? Se on mun kannalta vähän nolo. Ja sä sanoit tästä mahtavan repliikin, kun me kävimme viime viikolla tästä puhelussa. 8 vuotta sitten toden totta oli semmoinen suorassa lähetyksessä semmoinen ambush-tilanne, jossa sä toivoit, että mä rupean että mä haastattelen sua asiasta, jota mä en tunne, eli sulla oli tämmöinen deed-hanke. Niin, eikö se mennyt niin, että sä kysyit multa, että nyt sä teet ohjelmaa, mistä muusta sä haaveilet, ja sitten me päästiin siihen deediin. Niin, sitten toivoit, että mä haastattelen sua. No, mulla oli pohjalla semmoinen oma vähän kitkerä kokemus siitä Tinkistä, kun mä olin sitä alustaa, niin kuin se sunkin diidis oli alusta, niin mä yritin semmoista alustaa tehdä ja mä en siinä onnistunut ja sit mä yritin siinä hapottaa. Hapottaa sen ansaintamallin, siis että mistä rahat? Ja. Mä vaadin sua tilille, koska asia oli mulle ajankohtainen, että mistä rahat? Ja no sit se meni ohi ja sit tulee se nolojuttu. Karle, saatana mä unohdin koko keskustelun. Mä en täysin unohtanut sinua, mä unohdin, että mistään fucking deedistä on käyty koskaan keskustelua. Mä olen käyttänyt sitä sanaa deed erilaisissa valmennuksissa varmaan 25 vuotta. Ja sit kun viime syksynä kirjoittelin näitä poleemisia näille muille omistajille ja toimijoille, näitä tämmöisiä kirjeitä, että mitä sen kanavan pitäisi olla, niin älä nyt määrää sen enempää loukkaannut tästä, mutta kun kirjoitin deedistä, niin mä en muistanut Karle Hurtigin diidiä lainkaan. Ja no, niin siinä kävi, että niillä on tämmöinen yhteys, se on totta, 8 vuotta sitten televisiossa keskustelimme sun diidistä. Toki tämä on vähän eri juttu, mutta tämä on täysin eri juttu ja nimi sattuu vaan olemaan sama. Ja lohdutukseksi siitä, että sä et muistanut, niin mulla on nauhalla, kun sä 2 kertaa kehut sitä nimeä. Että se on niinku se mun lohdutus. Ehkä mä tykkäsin siitä nimestä, se on ehkä siinä jotain siementy. Mutta jos olisin muistanut, olisin soittanut. Mutta niin mäkin ajattelin. Niin. Sen takia mä olin vähän hämmentynyt, kun mä näin lehdistä, että semmoinen nimi on. Ja sitten mä ajattelin, että Sarasvuokui ehkä vaikuttaa tyypiltä, joka olisi soittanut tästä. No mä oon pahoillani, on niin paljon asioita, mitä mä unohdan, ja tämä on yksi niistä. Et, siis sanahan on niinku yleiskielinen. Niin on. Ja siihenhän ei liity siis tämmöisiä oikeuksia, mutta olisi ollut kohteliasta, koska toden totta puhuimme 8 vuotta sitten televisiossa. Ja jos mä olisin ollut silloin paremmilla tontilla omien asioideni kanssa 8 vuotta sitten, ja kun sä happotestasit mua, että millä se rahoitetaan, millä se tehdään rahaa,
muutamia kuukausia myöhemmin mä olin silleen, että miksi tätä haastattelua ei käyty nyt, kun olin valmis. Mun alkuperän vastaus, jota mun olisi pitänyt silloin vastata, oli, että se raha siitä järjestelmästä tehdään sillä ymmärryksellä, mikä siihen järjestelmään on perustajan ominaisuudessa. Myymällä siihen konsultaatiota tai ymmärrystä tai uusia liiketoimintoja, joita näkee siinä järjestelmässä, niin kuin paremmin kuin muut, koska on siinä se käynnistäjä. Mutta sitten vielä myöhempi vastaus oli, ei se edes yritä tehdä rahaa, se saa rahansa verotuloista, se on valtion palvelu. Se oli sitten, mihin se loppujen lopuksi. Sen takia mä oon osittain ehdolla nyt. Ai, hauskaa. Kysynnän ja tarjonnan avoin tietokanta. Niin paljon kuin valtio on näissä, tai ylipäänsä julkinen sektori on näissä tietojärjestelmähankkeissa epäonnistunut, niin tuommoinenhan pitäisi toteuttaa. Eikö niin? Ja kysymys kuuluu, miksi ukko.fi on yritys eikä verottajan palvelu? Niin kuin voisi olla verottajan palvelu. Niin. Toden totta. Ja kaikki tämä. Joo. Ihan noin pitkälle, siis tuommoiseen, toihan on niin kuin data-driven business. Niin on. Ihan noin pitkälle meillä on vaan ajatus, että me kerrotaan hyviä tarinoita, jotka rohkaisee ihmisiä tekemään hyviä juttuja ja siitä syntyy liike. Mutta tehdäänpäs näin, että sä edistät sun diidiä. Sä edistät sun diidiä. Kyllä, ja sitten eihän sitä jumalauta tiedä, että jos nyt vaikka me onnistuttaisiin edes vähän ja sitten tuo rupesi tapahtua jotain ja sitten rupesi syntyä jotain aktiviteetteja, niin jos ne vaikka kanavoituisi sinne sun diidiin, koska mun tinkistä ei tullut mitään. Mä kysyin hiljattain, että voiko sen herättää se mun tinkin, mutta ei enää, se on kuollut. Se on vanhentunut ne lisenssit. Ja... No mutta jos syntyy sun diid, niin ehkä siitä tulee se alusta sitten, koska alusta bisneksen ihan heti en ryhdy. Joo. Se, mä oon sitä kokeillut ja se pitää miettiä. Se on fiksumpia ihmisiä varten. Hei, kiitos kun Jari kun tulit ja mä toivon, että vähemmän jossain paineisessa tai jännitteisessä tilanteessa mä kutsun sut uudelleen seuraava parin vuoden aikana. Mä koen, että me tökittiin tiettyjä asioita tässä. Koit sä tän siis jännitteiseksi? Ei, mä koen tilanteen, en tätä meidän keskustelua. Mä koen jännitteiseksi siksi, että mulla on niin kuin tämä vaalitilanne. Aa, siis vähän sun elämäntilanne. Aikaa. Elämäntilanne joo. Ja muutenkin niin kuin tämä energiamäärä. Sun firma tuli just ulos, jolla sattui olemaan sama nimi, bla bla. Tässä oli vaan tämmöistä niin kuin ylimääräistä energiaa. Ai. Mutta musta tuntuu, että me hyvin käytiin keskustelussa tietyllä tavalla sukkapuikolla erilaisten asioiden lähellä tai jopa tökittiin niin kuin reikiäkin niihin ja niistä mä mielelläni sun kanssa vielä joskus jatkan. Pidättää kämppä, niin... Jos mä keksin tähän bisnesmallin, multa puuttuu ehkä tonni. Me ollaan saman keskustelun äärellä. Niin. Mikä on tämän bisnesmalli? Tässä mä en vielä sitä tiedä, siinä diidissä mä tiedän, mutta tähän mä tarvin keskusteluohjelma, sillä mä voin perustella oman, mun osakeyhtiön liiketoiminnalla mä voin perustella osa, mutta mun pitää keksiä joku puuttuva asia vielä. Tämä olisi upea. Hei, tuonat kiitokset. Kiitos itsellesi. Hyvää vaalikevättä. Samoin hyvää vaalikevättä.